me olemme jälleen kerran palanneet. Kyllä Texas Chainsaw Massacre on jälleen kerran aiheena ja me olemme elokuvan entiset Pertit, tulevat Kamanpertit ja Lampertit, mutta nykyiset elokuvan ekspertit saakeli. Yes. Eli viime jaksossa me puhuimme Texas Chainsaw Massacre ja Texas Chainsaw Massacre 2 elokuvista, jotka oli siis Tobe Hooperin tätä ominta alaansa, eli moottorisaha heiluttaa ja veren lennättelyä ja mitä kaikkea. Kyllä. Ja lupasimme viime jaksossa sitten, että käydään sitten tänä Halloweenin läpi sitten loputkin näistä Texas Chainsaw Massacreista, ainakin melkein kaikki. Aloitetaan siis jatko-osalla ja suosittelen tosiaan, että katsot sen edellisen jakson, jos et ole sitä vielä katsonut. Mutta sitten hei, 1990 vuonna tuli ensimmäinen jatko-osa sitten tälle tai siis kolmas, toinen jatko-osa. Ensimmäinen jatko-osa ilman Tobe Hooperia. Niin, just näin, se oli se mitä hain. Ja tää oli tämmönen kuin Letterface, The Texas Chainsaw Massacre Part 3, tai no pelkkä kolmonen. Ja tän ohjasi semmonen äijä, joka nimeltä Jeff Burr. Jos en nyt ihan väärin muista, tää Sally ohjasi Stepfather 2 ainakin. Ja sit se oli se joku Scarecrows tai joku semmonen 80-luvulla. Mutta joo, ei nyt mikään kauhean tunnettu ohjaaja. No sen verran nimi ei ole kyllä mieleen jäänyt. Joo. Mutta tää siis periaatteessa tää jatko-osa unohtaa ilmeisesti kakkososan tapahtumat ja varmaan jatkuvuuden kannalta ihan hyvä niin, koska ei voisi periaatteessa olla Letterfacea enää sitten, eikä koko Chainsaw Familya, että se olisi vähän turha sitten jatkaa siitä, mutta tämä jatkaa about siitä jotenkin ykkösen jälkeen sitten. Että. Joo, siis tämä, jos mä nyt ihan oikein muistan, niin ykkösessä ei taidettu tätä perheen nimeä mainita. Oikein missään kohtaa. Jos olikin, niin sitä ei ole ainakaan mitenkään erityisesti alleviivattu. Siellähän oli niinku tyyliin justiinsa hahmojenkin nimet, oli just Hitchhiker, The Old Man ja kaikkea tämmöisiä vastaavia. Ja tässä tulee sitten, kakkosessa mun mielestä se mainittiin siinä ihan niinku alkuskrollissa. Niin tässä se sitten tosiaan tavallaan niin kuin sementoidaan, että se on Sawyer on tämä. No, se sopii. Niin. Sawyer. On tämä perheen nimi nyt sitten ja siinä on kumminkin sitten sen verran yhtäläisyyttä sinne ihan ykköseen, että sieltä löytyy tämä isoisän raato. Joo. Ihan sama puku päälle ja näin päin pois, siis että siellä sitä on pidetty kaikki nämä vuodet. Joo, ja sitten tietysti Letterface. Eli Letterface on selvinnyt sitten ykkösosan tapahtumista sillä lailla, että sillä on semmoinen metallijalka, että ilmeisesti tämä kun se saha sitten sen jalkaan, niin siitä jäi tämmöinen vaurio sitten, mutta periaatteessa tarina käynnistyy siitä, kun tää tulee tää muija, mikä sen nimi nyt edes olikaan tää, mitä näyttelee Kate Hodge-niminen muija sitten tosta, joka on muun muassa Brandon Lean kanssa tuossa Rapid Fireissa, niin se on semmonen nainen sitten, joka ilmeisesti poikaystävänsä kanssa sitten matkaa läpi Texasin ja ajavat paikalle sitten semmoiseen mestaan, missä poliisit onkin ruumiita maasta ja mitä 60 ruumista sitten löytänyt hyvin pitkällä mätänemistilassa sitten ja näin. Niin. Joo. Ja sitten ne mennä sitten huoltoasemalle, missä on tämmönen psykoäijä. Joo, se homma lähtee saman tien kierroksille, että siellä sen verran tietysti vielä ennen tätä varsinaista psykopaattia, niin he törmäävät tähän komeaan liftarin, jota näyttelee tuohon aikaan vielä täysin tuntematon Viggo Mortensen. Saakeli. Viggo oli vissiin aikaisemmin tätä ennen nähty Renny Harlinin Prisonissa. Kyllä, ja sitten myös tuossa Peter Weirin Todistajassa, mutta se on kyllä pieni rooli. Se on tosi pieni rooli. Kyllä sen sieltä näkee, tunnistaa ja sillä taitaa replaakin olla, mutta niin kuin Prisonista ilmeisesti tämä oli sitten bongattu. Joo, ainakin tuossa mitä mä katsoin vähän dokumenttia, tai lueskelin Wikipediasta, niin sanottiin, että se oli sieltä bongannut tämä ohjaaja sitten, että hei tuu Letterfaceen. Sitten okei, vittu mä tuun sun vilini. No, mutta sitten tämä komea liftari auttaa tätä pariskuntaa sitten selviään tämän hullun huoltoaseman johtajan kynsistä ja kuinka ollakaan. Periaatteessa siitä tämä actioni alkaa, että siitäpä hyvinkin joo. Kun ne menee pakoon sitten tätä haulikon kanssa heiluvaa huoltoaseman omistajaa, niin sitten ne öisessä mettässä sitten törmääkin tai autiomaalla
mettäautioma, mitä tää nyt on. On sanottava kyllä, että tää on niinku ehkä luontorikkain pätkä, mitä koko vitun Texasin osavaltiossa on. Että se on tiukasta aavikosta mennään preerialle ja sen jälkeen yhtäkkiä ollaan Rämeen metsässä. Niin se on jotenkin kummallista siinä kun ollaan pimeällä, niin ollaan niinku, siis tiheässä mettässä, jossa on suota. Se kun ei olla pimeällä, niin ollaan sitten preerialla. Kyllä, välillä on vähän vuoristoakin siellä näkyvissä ja kaikkea tämmöistä. Plus, että ollaan erämaassa. Siellä melkein koko ajan on taloja näkyvissä. Niin, no sekin vielä, joo. Texasissa käyneenä ihmisenä, niin mä olen, omat muistikuvani on vähän semmoiset, että ei se nyt ihan noin paljon se luonto muutu. Niin. Joo, mutta siis siitä se alkaa periaatteessa tää kauhun yö sitten, että tää sahaperhe alkaa jahtaa sitten näitä pariskuntaa siellä ja sitten ne törmäävät sitten Ken Foreen esittämään survivalist äijään, eli Ken Foree tunnetaan varmasti parhaiten tuosta roolistaan Dawn of the Deadissä, mutta onhan se kyllä kulttihahmoja, on paljon ollut leffoissa, mutta aina yleensä se on semmoinen action man, semmoinen pienen roolin action man, mutta onneksi tässä leffassa Ken Foreella on kohtalaisen iso rooli sitten kuitenkin. Loppujen lopuksi kyllä. Niin. Joo, mä tykkään. Mun mielestä se on just semmoinen, mitä tämä filmi kaipaa. Tommonen rääväsuinen musta mies, joka on semmoinen action man. Tosiaan hän ottaa hommat heti haltuunsa. Joo, ylipäätään Ken Foreen karisma on semmoinen, että mikä oikeasti ottaa ja parantaa minkä elokuvan tahansa. Joo, kyllä. Jos ihan vaikka yhden kohtauksen verran näkee, niin se on saman tien puolikas tähti lisää jo siitä. Joo, ja siitä sitten suomettaista tapahtumat etenevät sitten tänne sahaperheen taloon, jossa sitten nähdään uutuutena tässä perheessä. Tässä ei ole enää isäukkoa tai tätä vanhinta. On ilmeisesti 3 veljestä ja sitten heidän psykopaattinen äitensä ja sitten papan ruumis. Ja sitten on vielä tämä pikkutyttö, mikä on erittäin psykopaattinen hänkin. Tässä on luuranko nukke on sitten. Ja Tässä päästään, no siis tosiaan tämä perheen isä, mikä ilmeisesti oli tämä Old Man sitten ykkösestä, niin se alkuskrollitekstissä tosiaan kerrotaan, että se joutui linnaan ja tuomittiin ja kuoli vankilassa ja mitä näitä nyt olikaan, mutta sitten tosiaan ilmeisesti hän on jättänyt jälkikasvua ja jälkikasvua peräänsä ja tässä kohtaa mun mielestä tämä elokuva lähtee aika hyvin jo pikkuhiljaa niin ottamaan ensiaskeleita laukalle kohe, että on just tää pikku sitten sen luurankonuken kanssa siellä ja on sitten tosiaan ruvetaan kuvaamaan sitä perhettä, mikä alkaa menemään, niin kuin se oli pikkasen jo vähän niin kuin samoja fiiliksiä, mitä oli osa kakkosessa, että nyt lopetettiin se vakavan kauhuelokuvan tekeminen ja ruvettiin perseilemään pikkuhiljaa ja tällaisen. Sitten se oikeastaan tämä elokuvan tavallaan niin se paras aspektista alkaa kasvaa. Joo, siis tämä kiihdyttää koko ajan kierroksia ja sitten siinähän alkaa sitten hyvä, kun ne pakenee sieltä sitten, tämä Ken Foreekin tulee sinne autteleen, pakenee sieltä talosta ja sitten alkaa se hyvä osasto, missä Ken Foree, okay motherfucker, you toast fuck. Ja sitten, come on, it's me and you motherfucker. Siis tämmöistä just siis sellaista, tää ei, mä en vois mitenkään kuvitella tämmöisiä repliikkejä, siis ensimmäiseen Texas Chainsaw jostain kumman syystä. Black Maria ei huutelisi tuommoisia. Ei todellakaan. Ja siis kakkosen mä voisin kuvitella ehkä jossain vaiheessa. Mutta nämäkin replikit mä voisin kuvitella siis tämän sahaperheen suuhun. Ennen kuin esimerkiksi Dennis Hopperin suuhun. Ei oikein. Tai saatika sitten tämän Stretchin vai mikä se, no kuitenkin. Stretch oli se muijan nimi, joo. Niin, että siis tässä on selvästi vähän siis ymmärretty, että vaikka niin ne kovasti väitti, että nyt ollaan paluu tämmöiseen synkkään ja realistiseen meininkiin, mutta en mä kyllä oikein usko. Tää on vähän jotain siitä ykkösen ja kakkosen välimaastosta sitten. Siis ei niin crazy. Elokuvan tavalla ehkä suurin ongelma on nimenomaan siinä, että se ei uskalla olla oikein kumpaakaan. Että ilmiselvästi alussa, kun on näitä joukkohautahommia ja sitten on se ensimmäinen kohtaaminen metsätielle ja tälleen, niin siinä ilmeisesti on haettu nyt vähän tämmöistä, että haluttaisiin mennä takaisin ykkösen vakaviin fiiliksiin. Mutta sitten jossakin vaiheessa vaan yksinkertaisesti lyhyesti pokeri loppuu kesken, että nyt on pakko ruveta sekoilumaan, että ei vittu mitä me ollaan tekemässä. Ei tätä voi vakavalla naamalla hyvänen aika eetteriin laittaa. Että
Joo, ja siis mun mielestä... Vähän perseille. Siis tää on justiin tämmönen macho man meininki tulee nimenomaan tämän Ken Foreen hahmon kautta siinä. Ja musta se tuntuu, se tarttuu myös sitten tähän naiseenkin sitten, joka sekin alkaa action heroiksi sitten. Ja mun mielestä tää ei ole ollenkaan huono asia. Siis tää on päinvastoin, että siis se niinku hirveästi elävöittää tätä elokuvaa. Että jos tää olisi mennyt sillä meiningillä, mitä se on se ensimmäinen, 40 minuuttia, niin tää olisi varmaan aika mitään sanomaton. Hyvin generinen ja unohtus niinku 5 sekunnissa ihan. Siis ei tää Jeff Burr ole niinku mikään niinku semmonen, ei se ole mikään kauhean hyvä kauhuelokuvan tekijä, mutta kyllä se mun mielestä tätä tekee ihan ok. Siis tämmöstä niinku trash-video-meininkiä, että kiroillaan ja niinku otetaan tämmösiä one-linereita ja otetaan tappeluita ja sitten tuli, niin sekin se nauratti sinne, että loppua kohti alkaa tulla tämmöistä rock'n'roll musiikkia siinä. Hard heavy rock rupeaa soimaan ihan täysillä. Siis ei minkään takia. Paitsi sen takia varmaan, että okei, tää on vittu hyvä biisi. Ottiko Toni Scotti tää ohjatakseen tai jotain? Mitä tapahtuu? Joo. Eli en mä sano, että niinku mitään kauhean hyvä kauhuelokuva, mutta siis tehosteet on ihan hyviä. Tää on tässä... Niin, Kurtzman Nicotero. Joo. Niin. KNB mun ymmärtääkseni ensimmäisiä filmejä ja niinkin hyviä ne tehosteet oli aikanaan, kun tää tuli USAssa elokuvateattereihin, niin MPA leikkasi sitä 4,5 minuuttia, mikä on ehkä vähän tuntuu liioiteltulta, mutta tässä oikeasti, onneksi tässä on tää leikattu versio, mitä ei ole ikinä katsellut, että pitää, no ei sitä pidä kyllä ikinä katsoa kyllä, mutta ja siis tää on niinku ihan mahtavaa, siis mitä mä aina tykkään sanoa tästä, mutta siis leffan pituus on vaan 77 minuuttia, kun lopputekstit alkaa, niin brilliant. On se siis, siinä on menty niin kuin hyvin nopealla sykkeellä loppuun asti. Ja lajissa se kertoo jotakin tosiaan tuosta Jeff Burrista niin kuin elokuvaohjaajanakin ja muuta vastaavaa, että tosiaan tehosteet on oikeasti tosi hyvät. Kuvaus on hämmentävä hyvää paikoitella. Siellä oli oikeasti jopa niin kuin muutamia semmoisia kuvia, mistä niin kuin näki, että hitto viekö, näitä on oikeasti mietitty, näitä on rakennettu ja näitä on joutunut rytmittää ja harjoittelemaan, että tämä toimii. Mutta mä en oikein jaksa uskoa, että se on ollut Jeff Burrin ansiota. Ehkä joku muu on ollut tässä osallisena. Niin, kukas tässä on nyt on cinematographer kyllä, mutta niin ei varmaan kukaan mikä sanoisi mitään sinänsä nimeltä, mutta yksi siisti juttu, mikä kans pitää mainita, tässä on maailman siistein moottorisaha. Se on se kultateräinen moottorisaha, helvetin iso ja siinä lukee sellainen kaiverrettuna se terästä, että so is the family. Maalauta, mikä peli, niin kyllä sillä kelpaa pilkkoa naisia metsässä kyllä. Niin, ja sitten ainoa, kun se saa pilkottua, siinä on Ken Foree. Niin, tai siis saiko. Siis sehän oli siinä, kato, tässä DVD:llä on niinku alkuperäinen loppu. Totta. Mikä on aika paska, mutta niin tää oikea loppukin on aika paska, mikä siinä on sitten. Mutta siinä Ken Foree elää sitten. Se on ihan totta, että saat ihan itse valita nyt version, että elääkö vai kuoleeko Ken Foree. Joo, no kai mä valitteen sitten sen, mikä nyt tässä on siinä oikeassa versiossa sen, koska mä tykkään Ken Foreesta ja mun mielestä se oli ihan hauska. Siis se oli paska, siis se niinku filmin ehkä isoin ongelma on just tää loppu on hirveän niinku semmoinen antiklimaattinen kyllä, että jos olisi pystynyt vielä vetämään niinku, yhden pykälän niinku louder vielä, niin sitten voisi olla ehkäpä jopa 2. tasolla oleva filmi kyllä. Ihan heittämällä joo, että siis kyllä kaikki se potentiaali mikä tässä on, niin osa lunastetaan, osa ei, mutta sen verran on ihan tiivistettävää, että on tää niinku mainettansa parempi. Kyllä joo. Ei mikään oikeasti hyvä elokuva per se, mutta siinä mielessä, että kun Texas Chainsawsta puhutaan elokuvasarjana, niin tää yleensä saa vähän silleen kylmät olkapäät niinkin sanoakseni. Niin, että ja se on vähän niin kuin mitään välinpitämättömän. Niin kuin... Kyllä mä oon nähnyt sen, mutta en mä muista siitä mitään. Ja itselläkin tää oli ensimmäinen kerta 20 vuoteen, kun mä näin tämän, ja ainoat muistikuvat mitä oli se, että mä katsoin tämän aikanaan pimeässä maaseudulla mun vanhempien kotitalossa, jos ei ollut ketään muuta paikalla kuin minä. Et siitä jäi semmoinen kiva niin kuin ympäristöfiilis, mutta sisällöstä muistanut yhtään mitään. Että ihan täysin unohtunut, mutta ansaitsee parempaa. Joo, mullakin on ihan sama, että silloin kun mä oon hommannut joskus tämän UK-DVD, niin siis silloin mä oon muista vaan sen kerran katsonut, mutta joo, ihan jees, ihan hyvä. Tällä. Ja kyllä mä sanon, että kyllä tää oli parempi. Siinä missä 2 tuntui vähän heikommalta, nyt kun sen katselin heti 1 jälkeen perään. Tää taas tuntui niinku paremmalta sitten. Ei paljon, mutta niinku siis sillä, että kyllä tää mun mielestä on aika hyvä entry tähän sarjaan. Ja varsinkin niinku,
jos vaikka verrataan niin vaikka Friday the 13th 3, niin joo, tää toimii ihan hienosti. Niin. Ihan hyvin. Ja siis varsinkin, jos siellä joku vaikka virittelee jotain Halloweenin kaljanjuontibileitä tai sitten yleensä kaljanjuontibileitä, niin tää olisi ihan mahtava jo pituudensa ja siis sen menevyyden perusteella jo niin siis ihan suositeltavaksi tämmöisen bile-elokuvaksi. Kyllä. Ei ihan liikaa ei tarvitse keskittyä. Ja sitten aina kun rupeaa pärisemään ruudulla, niin no niin, kohta tapahtuu jotakin hassua. Jep. Paskaaksi siinä vartti myöhemmin. Niin Se on siinä. Se oli hänessä. Se vaan piti sanoa huonona, nämä on näitä varhaisia DVDtä. Tässä ei ollut tekstiä. Se oli paikoin aika vaikeasti seurattavaa se dialogi. Monet niistä puhuu sillain, niin seuraan huudellaan. Mitä se sanoo? Ei ole ihan hirveän hyvin äänitetty tai miksattu sitä ääntä, niin lopputulos on sitten tasatarkkaan just sen mukainen, että joutuu vähän väliä ylimääräistä keskittymään, mutta luojan kiitos, tämä ei dialogiltaan ole mikään semmoinen niin vaativuuden multihuipentuma, että ihan hyvin pysyy kumminkin kärryllä, vaikka vähän ärsyttää välillä, että ei saa mitään selvää. Joo. Ei mitään. Kyllä mä annan arvosanaksi tälle kuitenkin 3,5 tähteä. Se oli parempi kuin mitä mä muistin. Mä en muista, annoinko mä nyt 2 3,5 tähteä kanssa. Se on parempi vielä, mä tykkään siitä enemmän, mutta tää on eri lailla 3,5 tähden filmi. Ei missään nimessä 4, mutta niin. Se mä menin tasaisella 3. Että 2,5 mä olin varautunut tälle antamaan, mutta koska tää niinku oli vähän parempi kuin mä muistin, niin 3 on ihan decent. Joo. Ja seuraavaksi sitten, kuten Star Trek, myös Texasin moottorisahamurhaa ja perhe sai uuden sukupolven sitten vuonna 1995, kun tämä kuvattiin ja julkaistiin vasta 1997. Tässä oli kauheasti ongelmia tämän julkaisun kanssa sitten. Kim Henkel oli ohjaajana tässä. Kyllä, ja käsikirjoittajana myös. Joo, eli Kim Henkeli, niin varmaan ollaan sanottu tässä aikaisemmin, mutta siis oli alkuperäisen käsikirjoittaja kyllä. Kyllä, toinen juurikin näin. Joo, sitten oliko tässä nyt mitä 3 vuotta mennyt edellisestä? Niin, siis eikö se ollut 90 tosiaan tämä 3, ja tässä on se vähän se enemmän, mutta ei ole ihan liian kauaa laakerilla levätty kuitenkaan, että ei puhuta mistään tämmöisestä niin kuin selkeästä aikahypystä, ja tämähän on tätä juurikin sitä aikakautta, kun tuossa vaiheessa jo ikonisia kauhuhahmoja ruvettiin vähän uudelleen keksimään, että tuli Halloween 6 esimerkiksi, missä yritettiin vähän uutta näkökulmaa vanhaan, ja Friday 13th osissa mentiin tosiaan, Jasoni meni helvettiin, ja Elm Streetilläkin ruvettiin vähän kokeilemaan, että no mitenkäs tosiaan, jos me oikein ruvetaan sekoilemaan tuon Freddy's Deadin ja sen jälkeen sitten viimeistetään uuden painajaisen kanssa, ja tämä oli sitten Texas Chainsaw tavallaan tämän saman aikakauden tämmönen niin kuin kokeillaanpa keksiä pyörä uudestaan tyylinen juttu. Joo, ja tämä leffa varmaan parhaiten tunnetaan siitä, että tässähän näyttelee pari myöhemmin kohtalaisen tunnettua näyttelijää aika lailla uransa alkutaipaleella, eli Renée Zellweger ja sitten toi Matthew McConaughey. Eli tämä tarina kertoo siitä, kun Renée Zellweger sitten ja kaverit sitten, niin onko se prom night tai jotain? Promeissa kyllä. On meneillään ja siellä tapahtuu jotain ikäviä asioita ja ne lähtee sitten helvettiin sieltä prom nightista ja menee totta kai mettätien kautta ja kuinka ollakaan siellä. Tämä ei ole mitenkään edes kaukana niin kuin, asutuskeskuksesta, vaan siellä nyt sattuu olemaan vaan niin kuin, sitten hulluja, jolla Texas Chainsaw Massacre-perhe sattuu nyt asuun tässä. Se on se yksi ainoa saatana metsätie, mikä kirkonkylästä löytyy, ja just siellä asuu ne hullut kannibaalit. Ja siis hauskintahan tässä on tosiaan se, että me välillä hypätään tosiaan niin kuin siellä mettästä ulkona niin kuin siellä ihan kaupungin sykkeessä ja tälleensä. Että se tosiaan on oikeasti joku todella pieni alue, mikä siellä on. Joo. Ja sitten tosiaan niin tämä Next Generation, niin sitten tämä... Mä en tiedä, tämä niinku alkuteksti yrittää niinku sanoa, että tämä olisi niinku samaa kaanonia, mutta se kuulostaa vähän kummalliselta. Tämä vähän yrittää selittää sitä niinku lopussa, mennään siihen ehkä lopussa, mennään myöhemmin siihen, mutta niinku tässä on uutena hahmona sitten tämä Tissimuija, mä en muista mikä sen nimi oli. Ei, en sattuneesta syystä en muista minäkään. Tämä Pirkka Linda Hamilton, jolla oli hirveät bosat. Joo, ja sitten Wilmer, jota näyttelee tämä toi McConaughey. Matthew McConaughey, kyllä. Ja siitäkin tämä on tunnettu, että tämä saa yleensä tosi paljon flagia, että tämä on
tosi paskaleffa. Ja tietyllä tapaa mä voin ymmärtää sen. Siis tää alkaa tosi paskasti. Joo. Just semmoisella niinku huonolla tavalla niinku halvalta niinku, tiedätkö, slasher 90-luvun kauhu ja siis niinku nimenomaan huonosti tehtynä. Joo, että siinä ei ole minkäänlaista tuotantoarvoa eikä yhtään mitään järkevää sisältöä. Näyttelijät on tosi huonoja ja mukaan lukien Zellweger ja tälleensä. Eli ihan just sitä luokkaa, että no muista näkee sen, että ne on vaan huonoja näyttelijöitä. Zellwegeristä näkee sen, että sitä oikeasti vituuttaa olla paikan päällä. Olisiko se sitten ohjattu sillä lailla, että niin kun oo sillä vähän taustalla oleva ja tämmönen seinäruusu. Niin. Mutta niin kun, en mä tiedä, siis mä oon nähnyt tämän aikaisemmin, sä et ollut vissiin nähnyt tätä aikaisemmin. Joo, muistikuvat väitti, että olisin nähnyt, mutta kyllä mä aika vakavamielinen olen asian suhteen ja sanoin, että tämä oli todennäköisesti ensimmäinen kerta, kun mä oon tämän ainakaan kokonaan nähnyt. Joo. Että jos mä oon nähnyt aikaisemmin, niin se on ollut todennäköisesti ihan vaan pätkiä. Mutta täytyy sanoa, että tää petraa tosi paljon sitten, kun tää kyllä, sitä se tekee ja vittu perinällä. Joo, ja siis tää on vähän niin kuin, vähän saman tyyliin parodia kuin on kakkonen. Joo, ihan ehdottomasti, jatkaa samaa henkeä. Parodia, mutta olisiko tää vähän niin kuin, voisiko sanoa älykkäämmin parodia sitten niin kuin, siis tää ei ole niin balls to the balls crazy, mutta tää on ehkä eri tavalla crazy. Tää on silleen trash crazy niin kuin siinä suhteessa, että siinä missä kakkosessa näkyy se iso budjetti ja se, että suuri osa siitä on mennyt Tobe Hooperin nenästä sisään, niin tässä näkyy se, että okei, ei sitä rahaa ole, mutta tässä on niinku se Kim Henkeli kirjoittanut ja ohjannut se, että tässä on se, mitä me niinku haluttiin alun perin tehdä siinä komediamielessä. Ja hitto viekö, kyllä siinä niinku onnistutaan, koska siis tosiaan se viimeinen puoli tuntia tästä elokuvasta on aivan jumalaista trash-tykittelyä. Siis ihan voi sanoa vilpittömästi, että ainakin sen 3-4 kertaa niin kuin ihan täysin out of the blue minut yllätettiin ja nauraa räkätän television ruudulle ihan kuin mielitautinen, että mitä siis, vittua. Tässä on niin kuin kummallisia ideoita, siis esimerkiksi Matthew McConaugheylla, jolla on tämmöinen niin kuin mekaanin exoskeleton jalka, tiiäksä, mitä ohjataan kaukosäätimellä ja yhdessä kohtaa sitten Renée Zellweger, joka on tietysti se Final Girl. Kaikki muut tapetaan tosi nopeasti ja hyvä niin, koska ne oli täysin siis niin kuin täysin tylsiä hahmoja, mielikuvituksettomia. Pelkkää kannonfotteria. Niin, näin. Ja sitten mun mielestä niin kuin Renée Zellweger kasvaa sitten paitsi näyttelijänä tässä tämän elokuvan aikana myös niin kuin, siis hahmona, että se tulee tämmöinen Ellen Ripley-tyylinen. Joo, se on joko se saa McConaugheysta vastanäyttelijäenergiaa tai sitten se on vaan itsekin innostunut siitä sekoilusta, koska siis loppua kohden se petraa kyllä tosi hyvin. Tässä on dinner scene, mikä on tietysti aina tämä Texas Chainsaw Massacrein tämä staple, että niin on pakko olla. Ja se, niin sä niin voisit kuvitella, että se menee just näitä uria, miten aikaisemmin on. Mutta tässä siinä on niin mielenkiintoinen twisti, että tämä alkaa vähän niin kuin tämä Renée Zellweger alkaa vähän niin kuin hallitsee sitä tilannetta. Niin, se sattaa kaikista niskaotteen siinä ja niin kuin Leatherface rupeaa kiljumaan, niin se on saman tien silleen, että turpa kiinni, istu alas. Vittu turpakin ja istu alas. Se istuu kiltisti siinä. Sitten meidän pappa, mikä yleensä on ollut se, mikä lyö lekalla päähän sitten ja tulee teurasta, niin pappa on sellainen, ensin luulee, että se on ruumis. Mutta sitten yhtäkkiä se avaakin silmää ja se sitten lähtee haneen. Se vaan kävelee pois. Niin kuin ilman mitään syytä. Siis niin kuin se ei reagoi mihinkään, se vaan nousee ja lähtee. Niin, siis tässä on just tämmöistä niin kuin pimeätä mustaa huumoria, että niin kuin ilmeisesti tämä pappa, tämä on vähän liikaa sille papallekin, että niin nyt, okei, mä lähden vittuun, mä en enää kestä. En jaksa. Urheiluruutu alkaa kohta. Niin. Joo, ja sitten niin kuin Matthew McConaugheyn roolisuoritus, se on ihan niin kuin, ihan eri sfääreissä. Tosiaan, että kaveri vetää niin hullun kiilto silmissään. Ja tosiaan, jos olette nähneet hänet elokuvassa Killer Joe, mikä on tullut huomattavasti myöhemmin, tämä William Friedkinin vallan mainio elokuva, niin kuvitelkaa se roolisuoritus, mutta vaan niin kuin potenssiin 10. Ja sitten siinä on vähän tämmöistä outoa touchia niin kuin tässä Wolf of Wall Streetin suorituksessa, missä on hyvin tämmöinen eksentrinen pörssimeklari, niin tässä on vähän samantyylistä. Siis mikä menee tosi niin kuin överiksi, mutta niin kuin, kaikkien osien summa on jotenkin. Siis tää on niin kuin, en mä sano välttämättä kauhean ehkä hyvä filmi, mutta kiinnostava elokuva. Siis siinä mielessä Tää filmi ei niinku välitä yhtään mitään, mitä se tekee. Niinku, he don't give a fuck. Tää on niinku trash-elokuvaa parhaimmillaan siinä suhteessa just, että
sä lähdet kahtamaan elokuvaa, mikä niinku ajatuksena sulla, että no okei, tää on täyttä tauhkaa ja mä todennäköisesti tulen tylsistymään hyvin nopeasti ja en jaksa katsoa loppuun asti, mutta se, että tämmönen elokuva pääsee yllättämään sut ihan täysin takavasemmalta ja näillä kilometrillä et ei ole ihan hirveän yleistä enää tänä päivänä, niin kyllä mun on pakko arvostaa sitä, että nyt ollaan siellä niinku asian ytimessä. Joo, ja siinä missä Chainsaw 3, niin se luotti vähän perinteisempiin tehokeinoihin, niin kuin just tämmöisen splattereen ja niin kuin, okei, siinäkin oli hetkensä, kun Ken Foree ottaa aseet ja niin kuin, nyt vittu mennään kick ass. Kyllä. Tässä samaa tatsia, mutta hieman vähän erilaisena. Niin kuin, siis sekopäisempänä. Niin, siis, tai sekopäisenä, tai siis sillä niin kuin odottamattomampana. Siis niin kuin, jos se nyt on niin kuin juttu, mutta niin kuin jotenkin. Ja siis mikä juttu on se, että niin kuin, joku tämmöinen tuholaismyrkyttäjä, mikä lentää lentokoneella, niin se tulee pelastamaan päivää. Eli onko tässä niinku viittaus tähän niinku Texas Chainsaw Massacre 1, kun meille tulee yhtäkkiä tää Black Maria, tää rekkakuski sieltä, ja se heittää jakoavalla pää, niin onko tää niinku viittaus siihen, että... Tiedätkö, mä hoksasin, että mistä se on todennäköisesti viittaus, koska siis no tässä mennään sitten vähän spoileriosastolle, mutta tosiaan tässähän yksi näistä tämän moottorisahaperheen hullutteluista on se, että Matthew McConaughey, hän on hyvin vahvasti tälleen deep state-uskoinen ihminen, että hän uskoo liskoihmisiä ja kaikkeen tämmöiseen vastaavaan. Ja sitten tämä hänen muikkelinsa on kanssa sitä, että jo hänellä on päässään aivosyru, mikä tosiaan tätä Matthew McConaughey kontrolloi, ja hän työskentelee näille niin kuin valtion Men in Blackille ja muille vastaaville. Ja kuinka ollakaan, niin yhtä äkkiä juuri tämän dinner scenein kohdalla sinne tulee nämä valtion miehet mustissa. Että mitä vittua. Että siinä vähän niin kuin annetaan ymmärtää, että ilmeisesti tämä ei ollutkaan mitään sekoilua tai pelleilyä, vaan pitää paikkansa. Ja yksihän näistä tosiaan Deep Statein sekoilusta ja muista vastaavista on se, että näillä myrkytyskoneilla levitetään kaiken maailman kemikaaleja, millä kontrolloidaan kansalaisia. Siis niin sitten se oli nimenomaan tämä lopussa, kun ne tulee taas kerran nämä miehet mustissa hakemaan René Zellwegerin pois sieltä. Ja oot tulleet siihen tulokseen, että no eiköhän tämä moottorisahaperhe on nyt nähty, niin se lentokone hoitaa homman maaliin. Okei, no siis mun kai toi on pakko uskoa. Siis, niin tää nyt hoksasin vaan tässä, että pakko olla joku tämmönen. Siis tää justiin, mistä aikaisemmin viittasin, mutta tää oli just se pointti, että niinku se, että niinku tässä on tosiaan tää Men in Black. Eli onko tässä haettu sitä, että nämä niinku Texas Chainsaw Massacre perheet on jotenkin tämmöinen niinku, valtion luomia. Niinku, se tulee se niinku agentti selittää, että sä tiedät, se sanoo Matthew McConaugheylle, että sä oot täällä vaan yhden asian takia. Niinku, pistääkseen niinku kauhun näiden ihmisten niinku mieleen. Että te ei mitenkään avata tätä. Niinku, että niinku, tässä on ilmeisesti jotain isompaa kyseessä, mutta niinku, kuka tämä mies on. Ja lopussa se niinku, käyttäytyy ihan kohteliaasti tätä uhria. Heitäks mä sinut sairaalaan tai jotain? Että nyt mitenkäs olisi, että pistetäänkö poliisille, pistetäänkö sairaalaan, ihan mihinkä itse haluat. Ja sitten ihan viimeisenä asiana, mikä me tässä elokuvassa nähdään, niin kun Zellweger on sairaalassa ja miettii, että mitä vittua just tapahtui, niin paareilla viedään ohi nainen, joka katsoo häntä kysyvästi, ja kukas muukaan se nainen on, kun tosiaan Marilyn Burns, eli ensimmäisen Texas Chainsawin Final Girl. Ympyrä sulkeutuu jollain tavalla, mitä me ei tiedetä. Ja siis se on... Siis tätä myös tarkoitan, tämä leffa tekee ihan mitä vittua sitä huvittaa. Niin kyllä. Siis se niin leikkii tämmöisillä niin asioilla, tiedätkö, että niin pistetään katsojat miettimään näitä, mutta niin ei tässä varmaan taustalla ole mitään niin semmoista, että sun pitäisi löytää tämä, niin tämä, mitä se tarkoittaa jotenkin tämän elokuvan sisältä. En mä usko. Ei ehkä suoraan. Että ehkä se on nimenomaan tämmöinen, että sekoillaan nyt vaan ihan vituusti, ja jos joku hoksaa, mitä me ollaan tekemässä, niin aina vaan parempi. Tosin me kyllä katsottiin tästä tämä suomalainen Texasin uusi sukupolvi niin kuin DVD. Tässä on se teatterikalkaat, eli se on mitä vartin lyhyempi. Se on itse asiassa tämä on se lyhyempi. Niin. Ja se pidempi versio on Director's Cut nimellä kulkee. Okay. Oliko se Return of the Texas? Se on juuri se, että Return of the Texas Chainsaw Massacre on ilmeisesti Kim Henkelin sitten ohjaajan versio, joka on noin varttitunnin pidempi. Eipä ole tullut nähtyä tosiaan, mutta voin sanoa, että kyllä
tuon verran kiinnostuskiikarit ehkä vähän niin kuin heräsi. Niin, jos siellä jollain katsojalla on se on ilmeisesti Shout Factorin Blu-raylla se pidempi versio, niin meitä kyllä kiinnostaa, että mitä siinä on sitten. Onko se semmoinen parempi versio, niin kirjoita ihmeessä kommenttia siihen. Tavallaan mä halusin ajatella, että sitä ei avata enää niinku yhtään sen enempää. Niinku, tää oli just tämmönen hauska, just semmonen, että fuck you, niin kuvitteleksä, että tässä on jotain merkitystä? Joo, ja tästä pitää sanoa vielä se, että sehän on tornihuhu, että se suomalainen VHS. Tämä muuten oli ensimmäinen Texas Chainsaw Massacre-elokuva, mikä Suomessa pääsi. Muistan, se oli, muistan tämän Anttilan alelaareista aikanaan. Muuten on se VHS, jos taitaa olla kellarissa nyt, mutta niin kuin, siitä on suomalainen VHS, mitä on minuutti 16 sekuntia leikattu. Eli siis se ei pidä paikkaansa, tässä on yli 10 minuuttia leikattu, koska siis sitä on verrattu siihen Return of Texas Chainsaw Massacre, mikä on siis oletuksena on se paljon lyhyempi versio. Ja niin kuin sanottu, tässä oli hirveästi kaikkea julkaisuongelmia, tiedätkö, niin kuin lakiteknisiä ongelmia. Firman oikeusomistukset vaihtui siinä kesken ja tällä. Ja Matthew McConaughey ilmeisesti haastettiin oikeuteen siitä, että hän on yrittänyt estää tämän elokuvan levityksen, mutta se ei ilmeisesti pidä yhtään paikkaansa. Että tämä mies on itse sanonut, että ei, että hän tykkäisi olla tekemässä tätä filmiä, enkä tietenkään estäisi niinku mitään levitystä. Mutta se on yleisesti myös semmoinen väärä huhu, että niinku tämä on Renée Zellweger ja Matthew McConaughey on jotenkin yrittänyt tämän estä. Joo, siis tähän kyseiseen tornihuhu on törmännyt niinku luoja yksin tietää kuinka monta vuotta sitten jo ensimmäisen kerran, että nyt sitten asioiksi kun tarkistettiin, niin as it turns out, niin paskapuhetta. Joo. Ainakin McConaughey on nauttinut kyseisen elokuvan tekemisestä ja sen kyllä voi pojat näkee. Joo, ja siis mä voin ymmärtää sen, kun se on tämmönen niin kuin aika nimetön näyttelijä, niin se pääsee oikein kunnolla irrotteleen siis siinä. Niin kuin, ihan. Näyttää niin kuin sitä, että niin kuin, no okei, no mä en tiedä, onko tämä ihan kaikkiin paikkoihin sopiva semmoinen demoriili, mutta niin kuin, kyllä se ainakin näkee sen, että okei, mä osaan niin kuin, ainakin tiedätkö, niin kuin, esiintyä hulluna kyllä. Niin ja sitten kun se hullu esittäminen tässä elokuvassa Conahyynkaan kohdalla ei ole sitä vaan, että huueta ja meuhkata ihan vaan se huutamisen ja meuhkaisen ilosta, vaan että sä näet siitä, että se on hallussa. Se homma pysyy hallussa ja se tietää tasan tarkkaan, mitä se on tekemässä. Joo, ja siis se on uhkaavan tuntunut äijä siinä. Että niinku, siis niinku täysin niinku wacko, mutta siis silti niinku, ei ole sellainen niinku pelkästään niinku koominen. Enemmänkin uhkaava kuin koominen. Uhkaava kuin koominen, vaikkakin toki myös koominen hahmona. Ja siitä pitää vielä sanoa, että kaikki nämä Texas Chainsaw Massacre perheenjäsenet on jollain tasolla kiinnostavia hahmoja. On. Että niin se on se yksi, joka siteeraa kaikkia kuuluisia lausahduksia. Se on outo idea. Siis se siteeraa niinku Ulysses Grantia ja Voltairea ja William Shakespearea. No William Shakespearea kutsuu hyvin paksulla Texas-aksentilla Billy Shakespeare. Billy Shakespeare. Sitten on tosiaan tää Tissimuija ja sitten oli tää pappa, mikä lähti menee. Oliko siellä vielä joku? No Letterface tietenkin. Niin. Obviously. No se nyt tietysti, Letterface on aina Letterface. Niin, tässä elokuvassa Letterface koskettaa naisellista puoltaan. Hän haluaa kaikkien näiden vuosien jälkeen niin pukeutua sitten naisen kasvoihin. Joo, ja sehän niin ilmaistaan siinä se meikkaa ja itse asiassa tässä on vähän tää tylsempi kansi. Siis VHS se on se kansi, missä se huulipunassa moottorisaha. Niin, huulipunamoottorisaha on siinä. Et se paljon paremmin kuvaa tätä elokuvan henkeä kuin toi. Ehdottomasti. Joo. No se tämä on kauhean raaka elokuva. Ainakaan tämä teatteriversio sitten. Myös sitten, jos olet nähnyt se Shout Factory, niin kerro, onko siinä enemmän gorea sitten. Mutta vähän tuntuu, että tämä ei ole ehkä sen tyylinen filmikään. Että niin, siis sanotaan näinpä, että kyllä siinä näkee tämän, että ykkösen tekijä on tätäkin tekemässä, että kun eihän ykkönenkään ole niinku silleen per se raaka, mutta se on ahdistava, se on psykoottinen, se on tosiaan, se pääsee ihon alle ja siinä kun nyt tehdään sitä samaa, mutta vaan niinku silleen totaalisena komediana, niin se näkyy se sama linja siinä suhteessa, että ei me mässätä verellä eikä millään tämmöisellä niinku mässäämisen ilomässäämisellä, mutta sitten tosiaan se asia, mitä me tultiin tekemään, niin se kyllä, se mennään niinku läpi sit ihan täysillä. Joo. Täytyy ehkä joskus katsoa sitten se pidempi versio sitten, mutta tällä kertaa nyt katsottiin tää ja täytyy se kyllä myöntää, että siis kyllä tää oli vähän parempi mitä mä oletin ja muistin, että niin, muistikuvat olivat nyt paljon huonommat, mutta en mä tiedä, jos nyt arvosanaa pistetään, niin
se alkupuoli on aika paska. Se on aika paska. Mutta olisiko se tahalteen tehty, että se on niin paska? En mä tiedä miten. Kun niin vähän tuntuu, että kun tää elokuva on just tämmönen fuck you -asenteella, niin olisiko se tehty? Mutta niin okei, alkupuolesta miinusta ja siis ihan Petraa kyllä loppua kohden ja se parantaa tätä niin keskiarvoa huomattavasti. Huomattavasti. Mä sanon, mä oon hyvällä tuulla, mä annan 3,5 tähteä. Mä menen 3, tasainen 3. Se on se normaali päivä. Kyllä, siis tosiaan, kuten sanottu, se alku on tosiaan aika laahaava ja tälleen sille, että muutaman kerran piti kommentoida tuota elokuvakin katsoessa, että niin kuin, miksi nämä kohtaukset jatkuu niin kuin loputtoman pitkään, miksi nämä kuvat kestää loputtoman pitkään, miksi tässä ei ole rytmitystä ja no se selvisi sitten kun se rytmitys alkaa, niin sitten se kanssa alkaa ja tälleen, että pääsi yllättämään todella positiivisesti, kun kaikki nämä, kuten sanottu, niin ensimmäinen kerta kun kokonaan tämän kunnolla näin ja kaikki nämä vuodet, mitä tässä kuulun, niin ihmiset on haukkunut tämän aivan alimpaan pohjamuta helvettiin, että tosiaan ihan niin kuin nyt puhuttaisiin tosiaan jostakin käytännössä katsottuna niin kuin henkilökohtaisesta loukkauksesta aikaisempia osia kohtaan ja kyllä tämä mun mielestä niin kuin tämä alkuperäiskaanoni, tämä 4 ensimmäistä elokuvaa, niin kyllä tämä on mun mielestä tämän myötä ihan eheä kokonaisuus. Niin kuin silleen se, että raakastihan ne on erilaisia toisistaan, mutta tässä on silti kumminkin niin kuin selkeä jatkumo-kokonaisuus, mikä niin kuin tosiaan pysyy hallussa. Joo. Ja sitten ollaankin katsottu kaikki nämä alkuperäiset näin. Ja sitten on remakein vuoro. Voi pojat. Ja pärinä sen kuin jatkui vuonna 2003, kun oli kulunut 29 vuotta sitten ensimmäisen Texas Chainsaw Massacrein julkaisusta, niin tuli sitten melkein juhlavuotta sitten juhlimaan tämä sitten remake, eli The Texas Chainsaw Massacre, jonka on ohjannut semmoinen äijä kuin Marcus Nispel, ja tän on tuottanut muun muassa semmoinen äijä kuin Michael Bay, eli Michael Bayn tämmöinen Platinum Dunes tuotantopumppu tuotti tämä elokuva. Mahtaako tämä olla peräti ensimmäinen Platinum Dunesin elokuva sitten? Jos ei ollut ensimmäinen, niin ihan ensimmäisiä joukossa. Kyllä. Tämähän sen aloitti silloin 2000-luvun alussa tämän surullisen kuuluisan modernien klassikkokauhuelokuvien remake-boomin. Ja Joo, ihan totta. Että siis tämän jälkeen tuli sitten Dawn of the Dead ja mitä kaikkea tuli siinä. Carpenterin elokuviin käytiin käsiksi, että rupesi tulemaan Tingin prequelia ja kaikkia tämmöisiä hyökkäyspoliisiasemalle. Ja näitähän tuli näitä kauhuriimeikkeja tuohon aikaan vaikka ja kuinka. Platinum Dunes oli näistä ehkä niin kuin tuottelijain siinä mielessä, että he tehtailivat näitä ja sitten paljon ja todennäköisesti juurikin tämän jälkimainingensa, koska tämähän oli yllätys sitten aika iso menestys. Hirveä menestys, joo. Eli joku $9,5 miljoonaa oli tämän budjetti ja sitten tuotti yli $100 miljoonaa. Että se on just semmoinen niin kuin blank check sitten, niin kuin, että nyt aletaan näitä tekemään sitten. Ei muuta kuin makkarakone oikein kunnolla. Mutta onko tämä hyvä elokuva sitten? No siihen päästään ihan kohta. No periaatteessa juoni noudattaa ihan samanlaisia uria kuin alkuperäinen Tobe Hooperin elokuva. Eli joukko nuoria on matkalla sitten paikkaan X ja sitten kohtaavat liftarit kautta maantiellä jaloin matkaavan ihmisen, joka tämä se johonkin keikalle sitten. Tässä ovat Lynyrd Skynyrdin keikalla ja elokuva alkaa erittäin hienosti ajankuvaa kohdaten. Tapahtuu vuonna 1973 ja elokuva alkaa Sweet Home Alabama -kappaleella, joka on vuodelta 1974. Niin. Way to go with the fact check there. Ja muutenkin tää on niin kuultu leffoista tää biisi, että se alkaa jo vähän vituttaa. Eikö se ollut Forrest Gumpistakin lähtien? Vaikka kuinka monessa. Varmaan ehkä yksi niin kuin, tiedätkö, semmoisesta klassikko ikivihreistä biiseistä, joka soi eniten leffoissa. Ja se vähän niin kuin pistää tällä, niin kuin sets the tone tällä elokuvalla. Tää ei todellakaan mitenkään originaali tarina missään tasolla. Niin kuin. Siis nää, ollaan vuodessa 73, niin siis nämä hahmot ei todellakaan näytä siltä, että ne olisi 70-luvun ihmisiä. Ne näyttää 2000-luvun ihmisiltä. 2000-luvun alun tosiaan 20-siltä nuorilta. Joo, on tämmönen, niin, tiedätkö, on vähän leukapartaa ja tämmöistä. Ja sitten ne pukeutumista. Kuffaritukkaa on siellä ja kaikkea tämmöisiä trendikkäitä vaatteita ja muuta tämmöistä, mikä ei huuda sitä 70-lukua mistään kohtaa, vaan se huutaa sitä, että tässä on nousevia 20-vuotiaita Hollywood-näyttelijöitä, jotka haluavat näyttää mahdollisimman nätiltä ja siistiltä. Ja
Tämä on tuotettu 2000-luvulla, joten eihän se käy laatuun, että niinku tehtäisiin semmoinen elokuva, missä näyttää ihmiset, että ne on 70-lukulaisia, koska niinku, sehän saattaisi vetää vesselitä pois katsomosta sitten. No esimerkiksi, koska se ei ole samaistumispintaa. Joo. Mutta ne poimii sitten liftarin tässä elokuvassa ja se on tämmöinen muija, jolla on selvästi joku trauma. Ja sitten vähän ajan päästä, sitten kun ne jatkaa sitä matkaansa, niin tämä muija kaivaakin jalkovälistä revolveria. Kyllä, ja ampuu itseensä sitten suoraan suuhun. Siitä sitten käynnistyy nämä tapahtumat, että ne etsii poliisin käsiinsä ja poliisia esittää R. Lee Ermey, eli tämä mies, joka parhaiten varmasti muistetaan Stanley Kubrickin hienosta elokuvasta Full Metal Jacket. Kyllä. Ja nimenomaan kouluttajana siinä sitten, mikä sen nimi nyt ikinä olikaan siinä, mä en muista yhtäkkiä. Drill Sergeant jotakin, nyt en muista ulkoa itsekään. No, mutta kaikki varmasti tietävät tämän kyseisen henken. Kyllä. Se esittää kaupungin seriffiä sitten tässä ja on hyvin omintakeinen, koska tämä nyt ei varmaan mikään yllätys ole, että hän kuuluu sitten tähän moottorisahaperheeseen sitten ja houkuttelee nämä nuoret sinne sitten maatalolle ja houkuttelee tai pakottaa. Puolipakottaa sitten ja on hyvin tämmöinen niinku uhkaavan oloinen poliisimies siinä sitten jo. Ja siitä sitten periaatteessa lähtee tää vyyhti alkaa purkautumaan niin. ja siellä on Leatherface ja muita perheenjäseniä ja näin päin pois. Ja joo. No, siinäpä se mielikuvituksellisuus tämä elokuvan kohdalla loppuukin siihen paikkaan, että joo, siis ihan turha elokuva. Siis täysin turha elokuva. Sinänsä teknisesti ihan hyvin tehty elokuva, mutta tää ei niin kuin osu mihinkään näihin biitteihin, mitä niin kuin nämä aikaisemmat on osunut sitten. Siis niin kuin tämmönen sairaalloisuus loistaa poissaolollaan. Ellet sä pidä sitä, että niin kuin on ihminen, joka pukeutuu kuolleiden ihmisten kasvoihin, niin se on sairaalasta sinänsä. Tässä ei mitään dinner scenea, ei tässä mitään. Niin kuin, tavallinen 2000-luvun slasher-kauhu-elokuva, joka on nyt vaan kantaa tätä Texas Chainsaw Massacre-nimeä. Ja tässä on Leatherface. Itse asiassa, sanotaanko sitä edes Leatherfaceiksi? Siis todennäköisesti joo. Ainakin tosiaan se mainitaan ihan nimeltä asti, henkilökohtaiselta nimeltään. Se oli Thomas Brown Hewitt on tässä remakeissa. Nimihän on eri sitten alkuperäisessä sarjassa. Perheen nimihän siinä oli Sawyer. Joo. En mä niinku tajua, että niinku, vittu. Siis monethan jopa on kehunut tätä. Niin, näin minäkin sain ymmärtää. Että mä olen itse nähnyt tämän viimeksi silloin, kun tämä oli uusi elokuva. Olen ollut silloin alaikäinen hyvänen aika. Siitä on yli 20 vuotta aikaa. Ja tosiaan muistan silloin itsekin pitäneeni tästä, mutta kun tähän rupeamaan ryhdyttiin, niin muistutin itselleni, että tosiaan siitä on yli 20 vuotta aikaa, että en ehkä luottaisi omaan kriittiseen silmääni siltä ajalta enää tämän asian suhteen. Ja eipä tämä nyt sitten ihan hirveästi kyllä lämmitellyt, ei. Ja joo, itekin on nähnyt tää elokuvateatterissa, kun tää tuli, ja muistikuvat oli, että no aika paska. Siis ja sitten mä oon varmaan toisen kerran katsonut, kun on ostettu tää Blu-ray, varmaan Discshopista. Ja tää nykyään taitaa olla jonkun verran harvinainen tää suomikantinen Texas Chainsaw Massacre, mutta niinku se niinku muistikuva oli sellainen, no joo, kai sen kattele, näin. Ja niinku Markus Nispel on myös ohjannut tämän Friday the 13th remake, joka on ihan sikapaska sekin kyllä. Mun mielestä se on huonompi kuin tää. On tässä sinänsä niinku hetkensä. Niin kuin sanottu, tää on ihan hyvin kuvattu, ihan hyvin lavastettu, lukuun ottamatta näitä hahmoja. Tässä on joitain ihan onnistuneita ehkä tämmöisiä taka-ajokohtauksia kyllä. Jessica Biel näyttelee tässä tätä Final Girlia, mikä joutuu sitten... On käynyt pari kertaa botoksia ottamassa ennen lähikuvaa, joka on vähän häiritsevää. Joo, mutta niinku siis mun on hirveän vaikea keksiä tästä niinku mitään muistettavaa. R. Lee Ermey, ihan jees. Niin, se suuri ongelma omalla kohdallani tässä elokuvassa on se, että tää on aivan helvetin tone deaf. Markus Nispelhän on ohjaajana niin kyvytön kuin vaan kyvytön voi olla, että siis musiikkivideo-ohjaaja ja sen kyllä näkee, että kuvat on kyllä tehty just niin kuin musavideossa. Ne on kuvattu ja leikattu sillä rytmityksellä ja se on sitä vastenmielistä 2000-luvun migreeniä aiheuttavaa shaky cammia, nopeata leikkausta ja Herran Jumala taivaassa. Se on aivan karmeita katsottavaa aina välillä. Joo. Ja
tässä sitten nimenomaan se tone deaf-osuus näkyy ehkä pahiten siinä, että Arlie Ermy, kun on tämä uhkaava seriffi, niin samalla tavalla kuin Full Metalissa, niin tosiaan tässä on ilmiselvästi annettu hänelle aika paljon improvisaatiovaraa. Ja sitä ei välillä oikein nyt tiedä, että onko tämä niinku tarkoitettu uhkaavaksi vai pitääkö tuo jätkä nyt vaan niinku koko kuvausryhmää pilkkanansa ja näin päin pois, koska se menee aivan niinku lismaseksi ja törkyseksi välillä se dialogi. Ja tosiaan sitä vielä ryyditetään mitä omituisimmilla kamera-ajoilla, että mennään luodin halkaiseman pään läpi. Joo. Kaikkia tämmöisiä, että ollaanko tässä nyt niinku vakavissaan vai eikö tässä olla vakavissaan. Että kumpi tahansa käy, kunhan niinku ei rampata nyt enää, vaan että valitkaa linja ja pysykää siinä. No se täytyy kyllä sanoa, että siis tässä on semmoinen, se on ihan hyvin tehty tää Letterface sillä, että niinku, se on niinku onnistuttu pitämään sillä lailla, että niinku, se ei ole mikään niinku komediahahmo, että se on ihan oikeasti jopa uhkaava tällä. Se on vähän niinku semmoinen ihmispanssarivaunu, mikä tulee sen pärisevän moottorisahan kanssa, mikä muuten by the way ei ikinä pidä ääntä kameran ulkopuolella. Kyllä. Aina kun se tulee vaan ruutuun, sitten se alkaa pärisee niin perkeleen. Pääsee yllättämään vieläkin kaikki sillä keksinnöllä ihan. No. Mutta niin kun, nämä on aika laihat evät. Ja varsinkin lisätään vielä siihen se, että tämä on ihan oikeasti siis R-rated-elokuva, eli tätä on jouduttu leikkaamaan jonkun verran sitten niin kun Jenkkien teatterilla. Ilmeisesti ei ole mitään unrated-versio olemassa. Että, niin kun, ei ainakaan IMDb mukaan. Niin. Nämä on vähän vesitetty tuntuisia nämä moottorisahauskohtauksia. Se yksi jätkä ripustetaan semmoiseen kattokruunuun ja sitten se aletaan sahaamaan suoraan. Niin, jalko väliin sitten, niin sekin kohtaus on vähän sellainen tosi nopeasti menee ohi. Saman tien kun saha koskettaa pintaa, niin leikataan kiljuvaan Jessica Bieliin ja sitten leikataan kiljuvaan sahattavaan ja sitten leikataan jo pois. Joo. Ja sitten vittu koko ajan pitää soida musiikki. Koko ajan niin alleviimaamaan kaikkea. Niin se tulee oikein ikävä niin sitä alkuperäisen Texas Chainsaw Massacren sitä tunnelmaa, miten niin hyvin vähän eleisesti on osattu luoda semmoinen painostava tulo. Se montako, niin ne kohtaukset, mitä Arlie Ermy kovistelee tällä, niin siis ota musiikki pois. Niin, siis se olisi niin paljon parempi. Niin siis siinä vaiheessa, kun katsojakin rupeaa huomaamaan oikeasti elokuvasta, että hetkinen, jos tästä nyt ottaisi tuo jatkuvan taustalla jumputtavan, niin kuin, se ei olisi mitenkään kovalla välttämättä, mutta se on koko ajan siellä. Niin sitten kun se rupeaa huomaamaan, niin se rupeaa vaan ärsyttämään ihan suunnattoman paljon, koska se vie kaiken huomion. Ja sitten kun sä rupeat huomaamaan itse, että jos tuo musiikin vaan saisi vekeä tästä, niin tämä itse asiassa toimisi tämä kohtaus ihan fine. Että toisin sanoen se on niin kuin kaikella ylimääräisellä rölötyksellä vaan pilattu se olemassa oleva materiaali. Ja niin kuin sanotaan, kun on niin tone deaf, niin pitää lisätä musiikkia, koska yleensä kauhuelokuvassa kuuluu olla musiikkia, niin lisätäänpä tähänkin nyt sitten musiikkia. Koko ajan alleviivaamaan ihan kaikkea kyllä. Joo, ja tosiaan mitä alleviivaukseen tulee, niin tässä elokuvassahan sitä harrastetaan myös sangen paljon ihan konkreettisesti, että on just kaikkia näitä, tää huomaa, että vaikka on niinku R-rated elokuva, niin kyllä tää teineille on tehty. Ne on. Että justiinsa elokuva alussa kuvataan sitä rikospaikkaa ja poliisikuvaa, että tässä näkyy selkeästi kynnenjäljet seinässä ja tässä on kohta, missä on hiustuppoja, verta ja sitten myöhemmin tulee kohtaus elokuvassa, missä tyyppiä raahataan portaita, niin kuvataan hidastettuna kuvaa, kun kynnet raapii seinään ja pää osuu siihen yhteen kohtaan. Thank you, Captain Obvious. Niin ja hyvä kun mainitsit tämän, mä menisin jo unohtaa tämän, mutta niin kuin totta kai 2000-luvun alussa oli tosi kuuma juttu kaikki nämä found footage-filmit. Niin tähän on ympätty ne alkuun ja loppuun nämä poliisit, jotka kuvaa niin kuin tuosta kaitafilmivideoa siellä Letterfacein talossa. Se on niin kuin, tuntuu niin päälle liimatulta. Ja niin, se on niin viime hetken idea, että hei, meidän pitää joku found footage-juttu tähän lisätä. Niin kuin, joo. Se on kavua kamaa teinien keskuudessa. Lisätään äkkiä. Joo, needless to say, se on ihan paskakohtaus. Ihan paskakohtaus. Ja se vielä niin kuin mukaan lopettaa sen sellainen shokeeraavan. Niin kuin, ainoa positiivinen, mikä siitä on sanottavaa, ja sekin on nyt, tämä on aikamoinen stretch, on se, että sen found footage-materiaalin aikana me saadaan ämpättyä tämä tässä vaiheessa jo kliseeksi muodostunut alkuspiikki. Ja sen vetää alkuperäinen John Larroquette, joka veti myös ykkösen alkuspiikin. Kyllä, hän oli tässä vaiheessa jo ihan establisoitunut ja kuuluisa iso nimi alalle ja tälleen, mutta
oli kuulemma sitten lähtenyt tähän mukaan ihan silkasta innosta, koska oli niin hyvät muistot siitä vanhasta. Ne. Ja se on tavallaan se on siistiä, että siellä on tämmönen pieni trivia-nokaren mukana. Ja on se kyllä niin kuin ykkösen jälkeen se on ehkä uskottavin alkuspiikki tähän mennessä. Joo, no, siihen ei paljon tarvita. Siihen ei paljon tarvita ja sekin tuli saakeli samalta jätkältä. Ja no. Se on melkein sanasta sama itse asiassa, mikä on siinä ykkösessä. Et siinä suhteessa ikäero vaan se 30 vuotta sitten melkein. Mä tiedä. Niin. En mä tiedä, siis summa summarum, niin siis ihan turha remake. Ihan siis turha. Onko tää huonoin elokuva, mitä mä oon ikinä nähnyt? Ei. Onko tää huonoin moottorisahamurhaaja-elokuva? No ei välttämättä. Ei välttämättä, koska... Niin, on tulossa vielä filmejä kyllä. Onhan tässä vielä tarinaa jäljellä. Niin, mutta niinku, ei jatkoon kyllä mun puolesta. En näe mitään syytä, miksi katsoa tätä enää uudestaan. Siis ihan maksimissaan niin. Siis mä annan 2 tähteä. Ihan absoluuttinen maksimi. Se on se hyvän päivän 2 tähteä. Että se, että elokuvassa niinku tosiaan, no just tämä John Larroquetten puhe siinä ja sitten on tämä, että me nähdään toi Leatherface ensimmäistä kertaa elokuvasarjassa ilman maskia. Ja sitten vielä tosiaan se trivia-tieto, että se oli alun perin 3 kirjoitettu kohtaus, mutta ne ei saanut sitä käytettyä, joten se on tässä kaikkea tämmöistä niinku ulkoelokuvallista, mitkä luo pientä mukamas siistiä siihen, niin nämä tekee just sen, että hyvänä päivänä 2 tähteä. Jere, that's pretty thin. Pretty thin. Joo, mutta 2 tähteä siitä. Mutta sitten hän tuli vuonna 2006, eikö juu? Kyllä. Jotakin oli puhetta siitä, että onko tämä huonoin moottorisaha. 2006 tämä Platinum Dunes tehtaili tälle kyseiselle kalkkunalle sitten prequelin, eli Texas Chainsaw Massacre The Beginning, eli pahan alku sitten jo. Eli koska me tarvitsimme oikeasti niin kuin tarinan, mikä selittää nämä monimutkaiset hahmot tästä niin kuin remake-elokuvasta, niin meille tuli tämä elokuva, joka siis on kohtalaisen niin kuin sisällöltään ihan samanlainen kuin toi ensimmäinen, hyvä, paitsi ettei beat by beat. Paljon paskempi. Mutta tässä on sitten tämmönen nuorisoporukka sitten, joka on, ne on menossa kohti Meksikoa, koska niin kuin yksi näistä jätkistä on komennuksen Vietnamiin, tai on joutumassa, mutta hän ei halua mennä sinne ja hänen salaisuutensa on sitten, että kun ne pääsee Meksikon puolelle, niin hän ei muuten sitten USA se palaa kyllä. Että tässä on vähän tämmöinen niin kuin yksi omaperäinen idea. No, mutta matkalla sitten ne törmää tämmöiseen moottoripyöräjengiin sitten, koska 60-luku, tää siis sijoittuu vuoteen 69 ja tässä oli se biisi, mikä on oikeesti... Free All Right Now, vuonna 69, joka itse biisi on julkaistu vuonna 70, eli jatketaan samalla hyvällä linjalla. Voisiko tässä olla joku tämmönen niin kuin meta-elokuvallinen juttu, että ne on tajunnut oman virheensä ja sitten ne on halunnut toistaa tahalta tässä sen virhe. No siis sanotaan näinpä, että... Voiko ne olla niin fiksuja? Niin. En mä tiedä. Ne tekee Texasin moottorisaamurha prequelia, että ei voi. Että en nyt menisi liputtamaan se fiksuuden puolesta, ei tiedä ensimmäisenä. Mutta niin kuin tää moottoripyöräjengi on siinä läsnä täällä jossain kyläkaupassa sitten ja ne iskee silmänsä sitten, tai yksi muija niistä moottoripyöräjengiläistä iskee silmänsä tähän porukkaan ja jostain syystä sitten haluaa ryöstää tämän. Se johtaa sitten tämmöiseen auto-onnettomuuteen, joka sitten crashaa tämän porukan auto. Sitä ennen itse asiassa unohdin sanoa tämän, mutta niin kuin siinä oli esitelty se, että Arlie Ermy, joka on tässäkin elokuvassa sitten nuorempana, tappaa erään seriffin sitten, joka on tulossa pidättämään tätä Leatherface-poikaa, koska se siellä alussa nähdään se kohtaus, kun se siellä teurastamolla sitten tappaa bossinsa. Niin jostain syystä tämä Arlie Ermy omaksuu tämän seriffin roolin sitten. Ja se on niin kuin ilmeisesti pystynyt 4 vuotta pitämään yllä tätä roolia siellä kylässä. Että niin kuin, mä en tajua, miten se voi olla mahdollista, mutta olkoon nyt sitten niin. Ehkä se on niin kuin pari vuotta siinä, ehkä se on sitten tämän elokuvan tapahtumien jälkeen pistänyt sen seriffin asun sinne komeroon. Joo, sanotaan näinpä, että se ei ole se suurin epäuskottavuus tässä elokuvassa. Ei todellakaan. Voidaan mennä siihen myöhemmin. Mutta tosiaan onnettomuus sattuu ja sitten Arlie Ermy sopivasti saapuu paikalle ja ampuu tämän prätkäjengin muijan ja sen jälkeen sitten
pakottaa taas nämä sitten omaan kämppäänsä sitten tämän porukan. Eli ihan sama perusidea. Ihan sama perusidea. Ja sitten sitä alkaa vähän tämmönen, no nyt kun ollaan vuodesta 2006, niin on alkanut tämmöiset Shav-elokuvat ja Hostel-elokuvat, mikä varmaan tämä itse niin kuin käynnisti tämän boomin sitten. Kyllä mä väittäisin, että taas kerran sama homma kuin se kauhuleffa remake jutun kanssa, että jos ei ensimmäinen, niin ainakin ihan ensimmäisiä. Niin. Eli tosiaan tämmönen julmistelu ja tämmönen Edgylordi-meininki, että nyt ollaan rankistellaan ihan hirveästi hurjasti. Ja joo, sen verran on sanottava tästä elokuvasta vielä, että mikä mua naurattaa tälleen niin kuin ihan käytännön aspektilla, että elokuva on rankisteluväkivallaltaan, tarpeettomalta rankisteluväkivallaltaan niin raju, että leikkaamattomana sitä ei voida julkaista, mutta siellä ei ole ensimmäistäkään nänniä tai myllyvakoa näy missään kohtaa. Ei. Eli alastomuus, Herran Jumala taivaassa. Kaikkea vässäilyä, verta suolenpätkää voidaan näyttää, mutta pienikin vilahus nännistä, niin ei saatana, ei nyt ei pysty. Kovaa rankkailua heitä. Joo. Mutta niinku, siinä missä tämä menee aika lailla sen alkuperäisen Texas Chainsaw Massacren uria siinä mielessä, että meillä on Final Girl, joka pakenee Leatherfacea, niin ehkä tämä elokuva sitten enemmänkin keskittyy sitten tähän mässäilyyn, kun sitten tämä Texas Chainsaw Massacre Family sitten alkaa terrorisoimaan näitä kiinniotettuja nuoria. Yksi niistä ei jäänyt kiinni ja sitten löytää yhden tämän prätkäjengin äijistä ja sanoo, että lähde mun messiin, että mennään pelastamaan sinne taloon. Ja siellä talossa aika pitkälti sinne taloon tämä sitten sijoittuukin koko elokuva siellä. Kyllä. Joo. Tämä on verisempi kuin aikaisempi, koska tämä on unratedina julkaistu. Tässä on se yksi kohtaus, missä se yksi pöytään sidottu jätkä, niin sen mahaa sahataan moottorisahalla ja näin. Mutta aika laihat goret tässä kyllä on. Siis nämä muutaman kohtauksen ulkopuolella on tosi köykäinen elokuva siitäkin mielestä. Pisteet siitä, että molemmissa on käytetty aika lailla maksimissaan praktikaaleja. Että se on älytty, että sitten kun se sahaa leikkaa sitä luuta ja lihaa, niin sen pitää ne repaaleet näkyä, roiskeet näkyä ja kaikkea muuta, että se tuntuu miltä sen pitääkin ja tälleen. Mutta jotenkin nekin tuntuu silleen, että paremmissa käsissä ne olisi olleet aika paljon hienompia. Että tässäkin on se kohtaus, missä tyyppiä puukotetaan moottorisahalla selästä läpi ja sen jälkeen nostetaan niin kuin käytännössä katsottuna trofeeksi pystyy. Niin hyvänen aika, sillähän olisi voinut tehdä vaikka ja mitä. Ei mitään. Sitten se on ihan vaan silleen, ja leikkaus pois ja that's Joo, ja kuten tuosta ensimmäisestä, niin tästä prequelista, niin puuttuu kaikki tämmöinen ilkeys, siis semmoinen aito ilkeys. Tää on niin kuin otettu pintapuoliset asiat, mikä on Texas Chainsaw Massacressa, tehty ne niin kuin 2000-luvun kauhuelokuvaksi, ymmärtämättä yhtään niin kuin sitä periaatteessa niin kuin psykologista aspektia, mikä tekee esimerkiksi ykkösen ja kakkosen niin kuin sillä aika rankaksi elokuvaksi vielä tänäkin päivän. Nämä elokuvan tekijät ei ymmärrä sitä. Tämä itse asiassa ei ollut Markus Nispelin ohjaama, tämä on tämä Jonathan Liebesman. Hän joka oli ohjannut hirveän paljon kaikkia viiden pennin jatko-osia. Joo. Ja tämä on vissiin aika lailla sen ensimmäisiä filmejä sitten tämä kyseinen. Siis vittu oikeesti niinku ei tässä Tää on niinku toisinta tästä elokuvasta. Tää oli paska. Tää on vielä paskempi. Niinku. Siis tää ei millään tasolla niinku kosketa kyllä aika meikäläistä kyllä. Ei, ja siis mikä mua itseäni niinku henkilökohtaisella tasolla niinku vituttaa tässä elokuvassa on se, että millään ei ole mitään painoarvoa. Siis niinku hahmot, tapahtumat, kaikki ne on niinku ihan yhtä tyhjän kanssa. Ja pahintahan siinä on se, että meillä on niinku suora jatko-osa, joka on prequel. Eli niinku, no ensinnäkin se, että hahmot, mitä sä näet tässä elokuvassa, niin sä tiedät jo tässä vaiheessa, että ne ensinnäkin ne tulee selviämään tässä. Niin. Eli käytännössä katsotaan, siinä ei ole minkäänlaista jännitettä tai pohjaa tai muutakaan. Että okei, siinä on random nuorisoporukka, joka tulee lahdattavaksi. Mä en tiedä näistä hahmoista mitään. Nämä ei ole mielenkiintoisia, näitä ei ole kirjoittu hyvin. Nämä näyttelijätkään ei ole kovinkaan kummosia. Joo, siis, why the fuck should I care? Joo, ja siis ihan täsmälleen sama ongelma oli tässä, mutta tässä se vielä korostuu. Vielä pahemmin. Ja vielä niin oikein potkittua maassa tämä tosiaan Lee Tegersenin näyttelemä se bikeri, joka tulee takaisin siinä lopussa.
niin se tosiaan tää pääosa Final Girl muija löytää sitten tieltä, että hei, lähde auttamaan mun kavereita ja sitten mä lähden etsimään mun tyttöystävää sieltä. Ja se tulee sinne talolle, se sahataan palasiksi ja that's it. Siitä ei minkäänlaista, ei mitään. Ainoastaan vaan ajan haaskausta, filmin haaskausta. Ja sitten meitä nauratti se, kun siinä on se yksi muija, mikä saa lasinsiirron vattaansa ja sitten se niin on sidottuna pöydän jalkaan. Se on siinä niin yksinään siellä keittiössä pöydän jalkaan sidottuna. Niin siis, jos mä olisin tämän pöydän alla sidottuna pöydän jalkaan, mä tulisin, mä nostan tätä pöytää vähäsen, niin mä saan kädet vapaaksi tästä. Se ei pysty tekemään sitä. Se on täysin avuton. Mä en vittu ymmärrä. Miten se voi olla? Jos sun henki riippuu siitä, sä et jaksa nostaa vittu pöytää. Sä et edes yritä saada. Ei saada. Ja siis voi vittu, tässä lukee oikeesti. Onko sä Jere samaa mieltä vittu? Mä luen tätä takakanta. Taiturimaisesti ohjattu kauhufilmi, jonka raakuus ja väkivallan taso hätkähdyttää jopa kaiken nähnyttä kauhun suurkuluttajaa. Vuoden brutaalin ja säälimättömin elokuva painajainen. T-Riskala, episodi 4 tähteä. Fuck you. Sä niin missasit mut kirjaimesti ensimmäisen sanan taiturimaisesti kohdalla. Siis taiturimaista on siis se, että miten sä jopa pystyt väistelemään niin kaikki vähänkin mielenkiintoiset asiat tästä. Niin siis se on taiturimaista. Okei, se myönnettäköön. Niin yksi hyvä kohtaus tässä oli. Ihan viimeinen kohtaus. Se oli pölhö, mutta tavallaan tämmöisessä nyt ollaan todella shokeeraavia niin kuin muka rankkuudessaan. Se oli ihan viihdyttävä. Ja sitten kun siihen liittyy auto ja sitten poliisi tien varressa, niin se menee ihan palasiksi äijä. Niin se ihan hajoaa niin kuin saatana lasinukke. Siis vähän niin kuin Robocopissa toi Emil, kun sen päälle ajat. Se menee ihan palasiksi. Okei, joo. Se oli ihan vähän semmoinen, kun sä oot uinunut koko elokuvan, niin se on okei, sä hätkähdät siihen ja hyvä, lopputekstit, jes. Mä voin poistaa tän soittamista, enkä ikinä enää tunge sitä sisään. Niin. Ja siinäkin viimeisessä kohtauksessa kaiken kukkuraksi tää niin vielä vain jatkuu loputtomiin tämä elokuvan tavallaan se niin kuin epäloogisuus ja tämmöset, että mä olen tämmöisissä typerissä elokuvissa aika pitkälle katon sormien läpi niin kuin kaikkea älyttömyyttä ja muuta vastaavaa, mutta tää maailman hiljaisin moottorisaha tekee taas temput siinä lopussa. Se on kirjallisesti hengaa sitä auton takapenkillä. Voi vituun kauan ajan. Ja sitten yhtäkkiä vaan nousee savuava sahan kanssa pystyy sieltä. Siis muija juoksi Letterfacea pakoon, se menee auto. Jotenkin se ei huomaa sitä, että tämmönen niin kuin 140 kiloa painava äijä ryömii jotenkin sinne takapenkille käynnissä oleva moottorisaha mukana. Se ei huomaa sitä. Kyllä. Sitten kun tosiaan nämä edellä mainitut poliisit ja muut tyypit, mitkä hajoaa ihan palasiksi siinä tiellä, niin nämäkin on taas semmosia hahmoja, että heillä ei ilmiselvästi ollut ystäviä, ei perhettä, ei työnantajaa, ei ketään, kuka kaipaisi heitä. Kaksi jätkää leviää pitkin pientarettä ja 4 vuotta myöhemmin, niin niitä ei niinku millään tavalla adressoida siellä. Joo, ja jos sä tapat katsoppa mitä tapahtuu, kun sä menet Texasiin, sä tapat jonkun niistä poliisin. Niin, sä tapat poliisin ja sä omaksut sen ammatin. Kauan sä pystyt jatkamaan tätä? Siinä on 2 poliisia tuon elokuvan aikana, mitkä tapetaan tosta noin vai ei ole minkäänlaisia jälkivaikutuksia sille, että Herran Jumala, kaikista maailman paikoista Texasissa! Joo, siis ristus. Siis täysin luokatonta paskaa kyllä, täytyy sanoa, että mä en edes pysty innostumaan näistä muutamista praktikaalista efekteistä. Kyllä tää oli vittu kivuliasta katsoa. Joo. Okei, se myönnettäköön se, että me katsottiin nämä ihan peräkkäin samaa syssyä. Että siis mä en ollut aikaisemmin tämmöistä stunttia tehnyt. Kids don't try this at home. Että mä oon jopa aikaisemmin muistaakseni tykännyt. Tää on mun oikeesti hyllystä. Tää ei oo ostettu mistään 5 tähden leffadivarista. Niin mun mielestä mä silloin aikaisemmin, että joo, kyllä se oli parempi kuin toi. Mutta en oo sen jälkeen kattonut, kun mä oon tän kerran kattonut. Mutta nyt katsoin toisen kerran ja voi vakuuttaa sen, että en tuu kyllä katsoa. Enkä varmaan tätä remakeäkään tuu katsoa kyllä enää. Eiköhän tää riitä kyllä näistä elokuvista. Heitäs tähdet sitten, ellei se 1 tähti saa ollut varmaan. Mä en tykännyt tästä edes ilmestyessä, että silloin kun tämä on tullut ja mä oon ollut 16-vuotias, niin silloin mä vielä olen ollut sen verran kokematon katsoja, että tykkäsin näin aikuisiellä. No, se tuli jo varmaan selväksi.
Tämä, kun tää tuli, niin mä muistan silloin jo sanoneeni ääneen, että oli muuten harvinaisen paska elokuva. Joo, ja sitä se kyllä kiistatta on. Sitä se kyllä kiistatta on. Se on vielä tänäkin päivänä. Että mä en oikeasti näe niin kuin mitään syytä enää tulevaisuudessa katsoa kumpaakaan näistä. Ainoa on se, että jos elokuva-ekspertit tekee joku 40 vuoden päästä jonkun silleen... Texas Chainsaw Massacre 80 vuotta. Eiköhän aleta katsomaan jatkoa. Muistatko, katselin vielä meidän vanha video, niin me ei tykätty tästä, mutta... Antaa uusi mahdollisuus, voisi olla hyvä. Se on ainoa, se on ainoa. Joo, ei kyllä, ei auta mikään. Täältä 1 tähti kanssa tälle ja näin. Tästä on varmasti ihan tarpeeksi puhuttu nyt, mutta onneksi meillä on vielä paljon pärinää jäljellä, joten eiköhän aleta surisemaan sitten. Ja seuraavaksi sitten meillä oli vuorossa tämä kyseinen 2012 vuoden elokuva The Texas Chainsaw 3D sitten, jonka on ohjannut semmonen ekspertti kuin... En muista. En muista eikä lue muuten kansikateksteissäkään. Ei lue kannessa eikä ei me nyt tiedä kuka se on ohjannut, mutta niin kuin, ei kai mikään tunnettu sitten. Siinä oli mun mielestä 2 ohjaajaa. Nyt en kuolemaksenikaan muista kummankaan nimeä tai tällaisen, mutta eivät olleet tämmöisiä household-nimiä nyt ainakaan. Joo. Mutta kuitenkin, niin, eli 40 vuotta on nyt sitten kulunut melkeinpä sitten, että 74 ja sitten 2012. Ja tämähän tuli sitten 3D-buumi, eli sen takia meillä on nämä hassut lasit päässä, koska me kyllä katselimme tämän 3D-versiona sitten ihan oikeeta Blu-ray 3Dltä sitten kyllä. Kyllä. Joo. Voi pojat. Voi pojat täytyy sanoa, että kun herra jästä mikä elokuva kyllä. Tää jatkaa niin kuin, no, melkein 40 vuotta sitten, siis okei, vittu Texas Chainsaw elokuvien tää aikajana on, tää on niin päin helvettiä kuin vaan voi olla. Sanotaan näinpä, että ei sitä ainakaan niinku ihan hirveästi ole huolta pidetty. Ei. Elikkä se alkaa siitä, kun meille näytetään pätkiä tuosta ensimmäisestä Texas Chainsaw Massacre elokuvasta ja sitten meille käy ilmi, että yksi näistä tai siis, eihän me nyt ikinä nähty tätä niin kuin elokuvassa sillä, mutta niin kuin, sinne tulee sheriffi paikalle sinne Letterfacein taloon ja sitten joukko tämmöisiä juntteja myös. Kyllä. Ja sitten siellä on kummallista uutta porukkaa se talo täynnä. Niin, siis yhtäkkiä tällä niin kuin Letterfacein Sawyer-perheellä siellä on siinä missä niin kuin alkuperäisessä ykkösessä oli tosiaan niin kuin tämä Letterface itse, sitten oli tämä liftarihahmo, sitten oli tämä kokkihahmo. Ja isipappa, zombimaisesti elossa oleva isäpappa. Ja sitten mutsi oli yläkerrassa luurankona. Niin yhtäkkiä siellä on niinku 4-5 tyyppiä, haalarit päällä, haulikot käsissään. Ja nämä kaikki on niinku ihan silleen, erottuvat siitä muusta Sawyerin porukasta ihan täysin. Siellä on yhtäkkiä naisia ja lapsia ja kaikkea tämmöistä. Mistäs helvetistä nämä tuli? Ei mitään järkeä. Ja sitten tarina siirtyy niin kuin vuoteen 2012, eli meille näytettiin se, että niin kuin yksi näistä hillbileistä pölli siltä yhdeltä muijalta vauvaa ja potkasta muijaa päähän sitten. Ja siis tämä juoni on jotenkin tosi käsittämätön, että meillä on sitten 2012 vuodessa tämä Alexandra Daddario esittämä se tissimuija. Niin, se tissimuija. Tissimuijan esittämä muija, joka on ilmeisesti tämä vauva sitten. Se on nyt sitten niin kuin tämän Sawyer-perheen sitten tämän nuorin Vesa sitten. Ja nämä sukulaissuhteet menee vähän sekaisin, mutta ei sillä ole mitään väliä. Ei elokuvan tekijäkään oikeastaan ole välittänyt yhtään mitään. Vaan sillä on väliä, että tämä Daddario perii sitten tämän Sawyereitten sitten niin ja siis tässä tulee kanssa yksi tämmönen, anteeksi nyt vaan, mutta mitä vittua tyylinen juttu, että yhtäkkiä Sawyerin perheellä on tämmönen matriarkkahahmo. Niin. Että semmonen, joka on asunut jossakin kalliissa plantaasikartanossa keskellä metsää, ihan erillään tästä muusta porukasta, mutta se on ollut niinku se the mastermind all this time. Joo. Ja se on ollut hyvin tietoinen tämän tissimuijan näyttelemän muijan kohtalosta, että hänet on vauvana viety sieltä paikalta pois, kasvatettu 40 vuotta kasvatettu melkein perheestä erillään. Ja nyt sitten kun tästä matriarkasta aika jättää, niin hän testamenttaa kaiken tälle kadotetulle lapselle, joka olikin koko ajan tiedossa, missä hän on. Ja syy, minkä takia ne ei ole missään vaiheessa ottanut koppia, niin se suurin piirtein X
Ei mitään järkeä. Ei mitään väliä, ei järkeä, ei mitään. Se vaan kuitataan ja that's it. Mutta tapahtumat alkaa tosiaan siitä kunnolla, kun tissimuija ottaa toisen tissikaverinsa mukaan ja sitten niiden boyfriendit ja ne lähtee porukalla sitten tänne kartanolle, jonka se on perinnyt sitten tältä Vernalta. Ja harmi vaan, kun tämä ei sitten malttanut lukea tätä niin kuin tämän perinnön jakajan, tätä lakimiehen, tätä kirjettä, joka hänelle oli annettu. Jonka tämä lakimies vielä alleviivaa, että muista lukea se kirje. Koska käy ilmi, että tässä kartanossa siellä on semmoinen salainen niin kuin katakombi siellä kellarissa, jossa asuu itse Leatherface. Asunut kaikki nämä vuosikymmenet. Kaikki nämä vuodet. Ja totta kai Leatherface sitten pääsee vapaaksi siinä ja kaikki kuolee näin niin kuin lyhyesti, paitsi sitten meidän päähenkilö Tissimuija, joka sitten käy ilmi, että hän on sitten Sawyer, ja kun se lukee tätä todistusaineistoa sieltä poliisilaitoksessa, sitten hän päättää, että minä olen Sawyer, minä olen osa perhettä. Rupean kantamaan tätä ylpeydellä, ja nyt viattomat saa kuolla. Okei, mä jossain määrin tykkäsin tästä. Tää oli ihan sekopäinen elokuva. Tää oli tosi roskainen elokuva kyllä. Sitä tämä oli. Tää oli niinku täynnä niinku just tämmösiä what the fuck hetkiä. Mä oon ihan varma, että näitä tahalteen tehty. Ei, joo, siis kyllä tässä niin kun, mä olen sen verran kuullut viidakkorummun kolinaat ennen kuin me katsottiin tää elokuva. Tää on ilmeisesti ollut aika troubled production niinkin sanoakseni, että on ollut hirveän paljon vastoinkäymisiä ja ylipäätään studion puuttumista ja kaikkea tämmöistä. Eli niin kun se viittaisi vähän siihen, koska tässä on ehkä niin kuin parikourallista semmoisia ihan oikeasti hyviä pikkujuttuja. Suuri osa näistä hyvistä pikkujutuista on itse asiassa 3D-efektejä. Et niin kuin siinä on, sä näet, että siihen on selkeästi rakennettu kuvia, että okei, me kuvataan tää 3D:llä, niin syvyydessä on eri tasoja, mitä hyväksi käytetään kuvankerronnossa, eikä se ole sitä pelkkää kato, kun se tulee kohti, mutta sitten tulee niitäkin ja ennen kaikkea helvetin oivaltavia sellaisia. Joo, tässä oli monta kohtausta sillä, että niinku moottorisaha tulee kohti ruutua tällä. Kyllä. Jotenkin toivonut, että ne olisi ollut vähän pidempiä ne kuvat, missä se on se 3D-efekti sillä. Ja sitten tässä oli myös semmoisia kohtauksia, missä tässä oli parikin kohtausta, mitä jotain sahattiin, jotain tyyppiä. Ja varsinkin tulee mieleen se yksi, missä se yksi roikkui sieltä katosta ja sitä sahattiin, niin verta oikein kunnolla roiskukameraa. Joo, ja sekin oli kuvattu silleen, siinä oli nimenomaan käytetty tätä, että se oli kuvattu pitkään, että kun se kuvataan sen tyypin selän takaa, että kun se saha tulee sen läpi, se näytetään, ei suinkaan sille, että se puhkaisee sen, vaan että se tulee nimenomaan kyljestä. Ja sitten se saha tulee katsojan silmien nenä edestä ja se veri roiskuu jatkuvalla syötöllä. Joo, se menee niin kuin poikittain tämmöistä hyvin roskaista ja tylyä graafista ilmaisua, niin tommoset toimii. Mä voisin ehkä jopa sanoa, että toi on varmaan kakkosen jälkeen niin kuin sarjan verisin niin kuin näistä. On siis hyvin suurella todennäköisyydellä joo. Siis, että tässä oli monta kohtausta. Siis ja ihmisiä paitsi niin kun sahattiin moottorisahalla, niin sitten se oli myös tämä ihmeellinen laite lopussa, mikä murskasi sitten niin reikä lattiassa, jossa on semmoinen silppuri, mihin sitten yksi henkilö joutuu. Ja niin, tässä oli hauska kohtaus se, mikä oli kunnianosoitus siihen vähän niin kuin ykköselle, se kun tämä poliisi menee sinne, tiedätkö, Leatherfacein katakompiin ja avaa semmoinen siis ton pakastearkuun siinä ja sieltä se totta kai muija nousee kuten ykkösellä. Tällainen. Poliisi säikähtää ampuu sitä aivot pellolle. Se ampuu sitä aivot heti pellolle. Ihan hauska tämmönen niin viittaus tähän ensimmäiseen filmiin. Sarjassa myös tämmöisiä vitsejä, että kun se on 5 sekuntia ennen kuin se tulee, niin sä tajuat, että ei herran jumala, tässä tapahtuu näin. Niin. Ja sitten se tapahtuu saman tien, että sä vähän naurat niin kuin 2 kertaa sille jutulle. Eikö se ole just näin, että sä sanoit, että se varmaan menee siihen monesta vetoa, että se ampuu sen muijan ja siis tapahtui juuri näin, niin kuin Jere sanoi. Ja Jere, sä et ole ikinä nähnyt tätä. En tosiaan. Siis, mä oon sen kerran nähnyt, kun mä ostin tämän Blu-rayn silloin joskus. Ja siis mä en muistanut ensimmäistäkään asiaa tästä kyllä. Että niin kuin, jotain hämäriä muistikuvia sieltä täältä, mutta ei mitään semmoista, että mä voisin käyttää. Että nyt mä tiedän, mitä mä niin kuin, seuraavaksi tapahtuu tässä. Niin ei mitään semmoista. Joo, ja siis no sanotaan nyt näinpä, että ei tässä nyt oikeasti ole hirveän paljon muistettavaa niin kuin siinä suhteessa, että yksi ehkä suurin kritiikki, mikä mun on tälle annettava, on se, että tähän on niin kuin, tää haisee mailien päähän sille, että tähän on tungettu 2 elokuvaa 1,5 tuntiin. Et se on tosiaan se alkupätkä, missä
nämä tosiaan teinit. He ovat niin kuin 40-vuotiaita tässä elokuvassa, niin mutta siis... niitä näyttelee selkeästi vähän vajaa 30-vuotiaat. Joo. Mutta hei, kerrankin näin päin, eikä toisinpäin, että 16-vuotiaita hahmoja näyttelee ne 40-vuotiaat. Se on ihan totta, ne ei voi olla niin vanhoja mitä ei tää. Todellakaan. Ja muutenkin vähän kummallista se, että se kaupungin sheriffi on sama äijä ja se on ihan samannäköinen. Yksi näitä lynkkausporukan junteista on tullut kaupungin pormestari. Se on ihan samannäköinen. Kyllä, että perukki on jäänyt kotiin siinä kaikki. Ja sitten vielä yksi asia, mikä on tässä tosi kummallinen kohtaus, mikä nauratti aika paljon meitä, kun me katsottiin. Niin siis, tässä on se kartano. Leatherface juoksee sitä pihalle, muijat juoksee pakoon tai yksi muija juoksee siitä ja sitten yhtäkkiä siellä on 200 metrin päässä Tivoli keskellä mettää. Etkö sä tietäisi, jos sun naapurissa on Tivoli? Kyllä. Huvipuisto. Siis, siinä ei kumminkaan sitä matkaa ei ole kuin ehkä se muutama hassu 100 metriä. Ja maksimissaan kilometri. Keskellä yötä, pimeätä Texasin yötä, se helvetinvuoinen valokarnevaaliko ei niinku näy eikä saatikka kuulu yhtään mihinkään, koska Tivolit on tunnetusti niin hiljaisia paikkoja. On. Mutta joo, siis tuosta just, että miten tässä on niinku 2 elokuvaa ängätty tähän, niin se Tivoli on tavallaan se, niinku se ensimmäisen elokuvan kliimaksipätkä. Että se kaikki mitä siellä tapahtuu, että Leatherface riehuu moottorisahan kanssa keskellä Tivolia, mikä on aika missed opportunity, että se ei oikein tee siellä mitään. Niin. Ja sen jälkeen tää niinku se alun teinikauhusegmentti periaatteessa loppuu ja sitten alkaa tämä, että nyt tämä muikkeli haluaakin olla Sawyerin perheenjäsen jostakin täysin käsittämättömästä syystä, mitä ei pohjusteta yhtään se enempää. Ja tästä eteenpäin niin ne kaikki lynkkausjoukko punaniskat ja heidän jälkeläiset, he saavat kyllä nyt sitten maksaa. Ja mikä tässä on niinku ihan älyttömintä mun mielestä on se, että tästä hetkestä eteenpäin Leatherfaceista ruvetaan leipomaan tämmöistä niin kuin hirviötä, jolla on sydän. Joo, siis niinku what the Tämä kannibaali, joka kirjaimellisesti valmisti yhdestä sinun hyvästä ystävästäsi ruokaa tuossa tunti sitten, niin yhtäkkiä sä ootkin silleen, että oi että kiva kun oot. Hey cousin. Hey cuz. Se sanoi Do your thing. Joo. Niin mikä se toisen suvu, se pormestarin suvu, oliko se joku Heathers? Hartman. Joo, niin sitä mä sanoinkin Jerelle, että olisi ollut hyvä, kun Hartman, näillä on selvästi tämmönen veriviha näillä Sawyerilla Hartmaneilla, niin olisi ollut hyvä, että Hartmaneilla on joku weapon of choice, niin kuin tiedät, että niillä on akkuporakone. Teidän moottorissa on aivan niin kuin käyttökelvoton näistä tilanteista. This one runs on battery life. Jotain tästä. So is battery. Joo, en mä tiedä. Siis niin kuin, ei vitsi, siis okei. Hyvännäköisiä muijia, ihan niin kuin pornoelokuvasta olisi otettu kyllä. Ja siis ihan hyviä koretehosteita ja siis niin kuin täysin rämäpäinen juoni. Jossain määrin mä nautin tämän, mutta ei mä mitenkään voi suositella tätä. Että ei, niin kuin, tää on tämmönen, jos sä nyt oikeasti haluat kahlata nämä Texasit läpi kaikki, niin kyllähän tämä niin kuin kaanoniin kuuluu, mutta ei tässä nyt ihan hirveästi ole kotia kirjoittamista. Ei. Sen verran mulla uteliaisuus nyt heräsi, että kun mä muistin tosiaan sen, että tästä on tullut vastaan joskus tämä Troubled Production-homma ja niin edes poispäin, niin sitä pitää vähän enemmän tutkia, että mitenkäs paljon siellä nyt on loppujen lopuksi sitten puututtu ja mitä siellä on suunniteltu, mikä on toteutunut, mikä ei. Kiinnostaa siinä mielessä, mutta jos tämä niin kuin joskus pitäisi katsoa uudestaan tämä elokuva tulevaisuudessa, niin voipi olla, että ei tarvitse laittaa pauselle, kun käy veskissä. Ei mitään silleen ihmeellistä. Mä heitän tälle kuule 2 tähteä. 2 on ihan hyvä. Se on kumminkin ne 3D-efektit, jotka on perusteltuja ja 3D-kuvankerronta, joka on perusteltua, niin ne on niin harvinaista herkkua, että kyllä se 2 tähteä on ihan fine. Joo. Mutta siirrytään sitten 3 vuotta eteenpäin, otetaan nämä 3D-lasit pois sitten. Niinkin ytimekkäästi kuin Leatherface nimetty. Eli meillä on elokuvasarja, jossa jo toisen kerran käytetään hahmon nimeä. Niin. Se oli se 3 oli. 3 oli Leatherface myöskin. Joo. Ja siis sanotaan nyt näin päin, että tämä ylipäätään tämä Texas Chainsaw Massacre-sarjan nimet näissä elokuvissa, niin meillä on ensimmäinen osa Texas Chainsaw Massacre. Sitten me hypätään remake, jonka nimi on myös Texas Chainsaw Massacre. Tämä on vielä ihan perusteltua lajissansa.
Sitten meillä on tosiaan tämä niin kuin aito jatko-osa, eli tämä äsken keskusteltu elokuva Texas Chainsaw Massacre 3D. Muuten sama nimi, mutta 3D. Ja Pohjoismaissa se oli pelkkä Texas Chainsaw 3D jostain kumman syystä. Ja sitten meillä on nyt tämä vielä Leatherfacein jälkeen tuleva elokuva, mistä me myöskin vielä keskustellaan tämän jälkeen, niin senkin nimi on Texas Chainsaw Massacre. Että sulla on 4 elokuvaa samassa franchiseissa, jolla on eksaktisti sama vitun nimi. Tämä ainoa mikä jää, tämä on aika mielenkiintoista, että Halloween tulee hyvänä kakkosena perässä, että siellä on kolme Halloween-nimistä elokuvaa siinä sarjassa. Mutta edes Halloween ei pysty siihen, että meillä on elokuva franchise, kauhuelokuva franchise, jossa on peräti 2 origin storya. Se on muuten ihan täysin totta. Eli meillä oli Texas Chainsaw Massacre The Beginning, sitten se, joka oli Markus Nispelin elokuvan jatko-osa. Ja nyt meille tulee sitten tämä elokuva, joka siis kertoo Leatherfacein alkutarinan, mutta vähän erilaisena, miten me näemme sen siellä. Eli tämä sijoittuu sitten ihan siihen, kun Leatherface on lapsena ja sitten se tappaa sitten yhden muijan siellä navetassa tällä ja koko perhe siellä hurraa näin. Sitten siirrytäänkin parikymmentä vuotta eteenpäin. Onko vuosi nyt sitten 1950? Se oli 55 siinä vaiheessa, kun se suoritti sen ensimmäisen niin, tapon. Lapsena. Ja sitten se on 18-vuotiaana. Joo, eli se on about 10 vuotta. 65. Joo. Niin silloin se on sitten, tämä tyyppi on tuolla mielisairaalassa sitten ja se on ollut koko ikänsä siellä ja se äitee sitten, joka myös oli Verna tästä edellisestä osasta, niin ei kyllä oikein voi olla sama hahmo, koska se on niin. Mutta sehän on. Sehän siinä just on. Ei se oikein ole kaanonista tässä. Niin no niin, sehän tässä just on, että tämä kaanoni menee näiden osien ja sitten kun verrataan väkisinkin, koska hitto viekköön, se on tarkoitettu, että näitä verrataan siihen ykköseen, niin it does not make any goddamn sense. Se on, nyt se on niin kuin keski-ikäinen nainen vuonna 1955. Ja tosiaan niin se on se sama Verna, mikä oli tässäkin, koska tässä se oli Verna Carson ja tässä se oli Verna Carson. Tässä se adressoidaan, että Verna Sawyer menee rikkaisiin naimisiin ja hänellä se tulee Verna Carson. Siksi hänellä on varaa siihen jumalattomaan kartanoon. Joo. Tämä on niin oikeastaan niin ihan musta lammas tässä kuitenkin tämä elokuva. Eli tämä periaatteessa ei ole niin Texas Chainsaw Massacre elokuva ollenkaan. Tämä kertoo siitä, kun ne pakenee sieltä mielisairaalasta. Siis se seuraa tämän porukan edesottamuksia. Ja siis siellä on suuri osa porukasta, mikä ei kuulu siihen. Meillä on tämmöinen sairaanhoitaja, joka on panttivanki siinä. Sitten meillä on pariskunta, joka on aivan fucking wackos. Niin ihan tämmöisiä niinku Mickey ja Mallory pirkkaversioita niinku siinä suhteessa. Sitten meillä on 2 ehdokasta siihen. Tai periaatteessa tämä niinku tekee sinänsä ihan ovelan jutun tämä leffa, että se antaa ymmärtää, että tämä pulskapoika on niinku tämä Leatherface. Mutta sitten se tuleekin semmoinen twisti ja se ei ollutkaan vaan, se on se normaalin tuntunen äijä niin, siinä. Se on se komea poika, se viaton poika, se joka ymmärsi tosiaan auttaa sitä hoitajaa ja niin edes poispäin. Ja sitten tosiaan, tässä kun mainitsit tämän Sawyereiden ja Hartmaneiden feudin, niin tosiaan tässähän sitten koko konkkaronkkaa jahtaa seriffi, joka on Hartman. Hän ei ole yksikään Hartmanista, joka oli tässä elokuvassa, mutta nimi on Hartman, jolloin tosiaan niin se vähän sitoo sen siihen, että näillä 2 suvulla oikeasti on joku saatanan biifi. Niillä on joku veriviha. Mikä on niin sieltä 50-luvulta asti venynyt. Niin, siis joo. Tässä niin putoo tosiaan kädeltä. Sun pitäisi tehdä jotain niin muistiinpanovihkoita hetkinen, mutta ei se siltikään, ei se it wouldn't make sense. Niin, se olisi ihan turha. Mutta siis tää, en mä tiedä, siis siinä missä tää oli tämmönen tosi pöliä elokuva, niin tää on varmaan yrittää olla vähän vakavampi elokuva tällä, mutta siis tää menee just siitä, missä aita on aina matalin. Just niin kuvainnollisesti, että okei, miten Leatherface tulee Leatherface? No koska hänen kasvonsa tuhoutuvat. No niin, siis nimenomaan. Sille laitetaan letterstrapit, että sen naama pysyy kasassa, kun sitä on ammuttu ja sen poski on revennyt irti. Ja sitten Steven Dorff näyttelee sitä Hartman seriffiä, millä on se veriviha tosiaan. Ja se jahtaa tätä Sawyerin perhettä. Ja totta kai siellä lopussa tulee vähän tämmönen vähän niin kuin semmoinen kohtaus, mikä aina näissä kaikissa pitää olla semmoinen dinner scene, mutta niin kuin ei ihan, mutta melkein, joo. Ihan just katsottiin tää, mun on vaikea oikeasti miettiä, mitä tässä edes tapahtuu. No siis se niin tyhjänpäiväinen filmi kyllä. Eikä mikä mulla itselle jäi eniten tästä mieleen on se, että tosiaan mä vitsailin jossakin vaiheessa elokuvan aikana, että
tää vaikuttaa semmoiselta elokuvalta, että käsikirjoittaja on kahtonut Texas Chainsaw Massacre 2 ja 4. Ja sitten ollut silleen, että voi jehna, nyt kirjoitetaan niinku ihan hämyistä törkyä. Ihan niinku, täällä on kohtaus, missä pyörätuoli jätkä lentää ikkunasta läpi ja putoo kerrostalosta alas. Ja sitten meillä on kohtaus, missä jörnitään ruumiin päälle. Joo, ja sitten meillä on sitä ja, ja sitten meillä on sitä ja tätä ja tuota. Että kaikki niinku viittaa tämmöiseen sekopäiseen trashiin, mitä on 2 ja 4. Mutta sitten meillä on ohjaajana tyypit, jotka mä heitin tosiaan, että nämä on todennäköisesti jotakin muuta kuin syntyperäisiä amerikkalaisia. Ja ne on sen käsikirjoituksen kanssa ollut, että okei, kyllä me ollaan tehty musavideoita ja kaikkea, kyllä me nyt osataan tehdä kauhuelokuvaa, me ollaan nähty savit ja niin edelleen. Ja sitten ne on sen roska-elokuvan käsikirjoituksen kuvanneet ja ohjanneet niin kuin vakavamielisenä rankistelukauhuleffana. Ja se on tonally, se on niin sekaisin ja ihan ympäri kaikkia pitäjiä, että siinä ei ole niin mitään hiton yhden jakson. Vähän niin kuin kirjaimellisesti ottanut sen, että niin, okei, nyt kauhuelokuva, nähty show, sillä mennään. Rankkaa meininkiä. Nyt tunkeudu sen lehmän ruhon sisälle ja nyt ryömit ulos sieltä ja sä oot niin järkyttynyt ja shokissa ja täriset, kun sä oot ollut lehmän ruhon sisälle ja itse oot vaan silleen, että ne ryömi lehmän ruhon sisälle, että poliisikoirat ei haista niitä. My god, that's stupid. Niin. Tästä kyseisestä kohtauksesta. Heitä on 3 ihmistä, 3 aikuista ihmistä. Miten ne mahtuu kaikki niin kuin yhden lehmän ruhon sisälle? Jaa. Me ei keksitty sitä. Miten ne pääsee, niin kuin tässä on niin kuin aikaa about minuutti tehdä tää. Niin jotenkin pysty kaivautumaan sen ruhon sisälle ilman, että kukaan huomasi mitään. No joo, okei, siis just tämmönen niinku... En mä oikein tiedä, siis niinku, okei, oli tää jossain määrin niinku goreinen elokuva, siinä oli pari semmoista raakaa kohtausta tällä. Ja tässä oli muutama ihan hauska idea, se jörniminen ruumiin päällä tällä ja muutama, mutta kun ei tää tunnu ollenkaan niinku, tää tuntuu enemmän Texas Chainsaw Massacre elokuvalta. Tääkään ei ole kauhean hyvä semmoinen, mutta tää tuntuu niinku, siis tää on niinku tämmönen vähän niinku spin-off tyylinen. Niin. Että meillä on niinku Letterface, joka pakenee mielisairaalasta. Tää vaikuttaa fanfictionilta, siltä tää vaikuttaa jo, että siis nimenomaan, että Joo, fanfiction. Että haha, ettepä ole koskaan ikinä tienneet, että mitä tapahtui ennen Texas Chainsaw Massacre 1. Nytpä tiedätte, minäpäs olen nerokas, kun mä olen kirjoittanut tällaisen, niin oh god. Sen verran, niin kuin, jos positiivista tarvii sanoa, niin tässä on oikeasti muutama aika hyvä efekti. Niin kuin tosiaan, juurikin esimerkiksi tämä, kun tätä Letterfacea nyt ammutaan tosiaan naamaan ja sen poski repeytyy kokonaan irti ja sen leukaluu roikkuu siinä. Että se on praktitehoste, tosi hyvin tehty ja tosiaan sitä seuraa ihan hienon näköinen autostuntti, semmoinen, että siinä on oikeasti joku tehnyt sen, joka tietää mitä on tekemässä. Että tämmöisiä pikkujuttuja siellä sun täällä, mutta oikeuttaako se tätä elokuvaa? No ei. Ne on niinku pieniä valonpilkahduksia syvässä kaivossa, mutta... Ehkä jos et sä olisi ikinä nähnyt yhtään Texas Chainsaw Massacre, tästä voisi saada ehkä vähän enemmän irti siinä mielessä. Jos et sä tietäisi mikä on Texas Chainsaw Massacre, sä vaan katselisit niinku jännäri elokuva nimeltä Letterface. Missähän tää kertoo? Okei, mä katselen tätä. Sitten jos mietitään tuotakin niin kuin, että sulla on alkuperäinen Texas Chainsaw Massacre, jonka nimi on erittäin raflaava. Ja sitten siinä on sitä moottorisahan pärinää niin kuin ihan huolella, ja siinä on sitä psykoottista kauhua, eli se nimi vähän niin kuin lunastaa itsensä. No esimerkiksi se moottorisaha-homma, niin tässä on periaatteessa 2 kohtausta, missä se on mukana. Ja toinen niistä on ihan vain ja ainoastaan sitä fanserviceä, että oi kato nyt kun sä ensimmäistä kertaa pääset pikkulapsena hiplaamaan mopedisahaa ja tälleen, että periaatteessa niin kuin ihan silleen turhanpäiväinen pointiton kohtaus. Että ei sen vuoksi niin tää ei tunnu mistään kohdasta oikein Texas Chainsaw Massacre-elokuvalta. Tai senkin vuoksi. Joo. En mä tiedä niinku... Jos mä annan arvosanan tänne, niin mä annan niinku... Siis annetaan nyt säälistä 1,5 tähteä. 1,5 tähteä. Ihan säälistä. Että niinku... Joo, nice try. Niinku, siis sinänsä...
jos taas joku muu elokuva, niin tää olisi varmaan vähän parempi. Mutta nyt kun se no okei, ei voi sanoa, että Texas Chainsaw Massacre on kauhean hyviä. Mutta niinku se, että niinku, tää jotenkin vittuilee, siis tää vituttaa mua, kun se niinku jotenkin pilaa niinku tätä niinku alkuperäistä legacyä. Että vittu, ei meidän tarvi nähdä, miten Letterfacestä tulee Letterface. Eikä vittu se mitä mun täytyy nyt tehdä tällä elokuvan katsoa, mun täytyy vaan unohtaa tää. Ei tää niinku ole mun mielestä, ei sun tarvi selittää, koska niinku se pilaa sitä alkuperäisen tunnelmaa, jos sun pitää näyttää tää kaikki. Niin ja siis ylipäätään se, että joka ikisessä aikaisemmassa osassa, siis ihan joka ikisessä aikaisemmassa osassa, jopa se Käppänen remake ja sen prequeli, niin niissä kaikissa Letterface on ollut semmonen tosiaan semmoinen niin kuin selkeästi henkisesti vajavainen hyypiö. Eli joko se on ollut samalla tavalla niin kuin lapsen tasolla ja täysin kontrolloimaton sekopää niin kuin ykkösessä, tai sitten se on ollut ihan niin kuin tämmöinen sekopää mörssäri, tappokone Terminaattori ja Jason Voorhees henkinen hahmo niin kuin remakeissa. Mutta tässä me katsotaan sitä niin kuin tosiaan se 1,5 tuntia melkein, että se on normaali ihminen. Se ja ihan ehkä jopa älykästi. Älykäs ja samaistuttava ja inhimillinen ja mitä näitä nyt ikinä onkaan. Se on kaikkea muuta kuin jumalauta Letterface. Mutta kai se kun sitä ammuttiin, niin se menetti puhekykyynsä. Niin kai se sitten pikkuhiljaa, ilmeisesti se varmaan samalla kun sitä ammuttiin, se menetti myös osan aivoista. niin. Tai ihan sama. Siis näin se pakko on. 1,5 tähteä on ihan hyvä tosiaan tälle räpläykselle, että niinku, muutamat hyvät tehosteet, that's it. Ja sittenpä herääkin oikeastaan se mielenkiintoinen kysymys, kumpi on Ville sinun mielestäsi huonompi, tämä vai tämä prequel beginning? No, saatana kun on paha. En mä oikein tiedä. Se, niinku, kyllä mä sanoisin, että kyllä mä varmaan sen prequelin, kyllä mä sen varmaan sen beginningin katsoisin uudestaan mieluummin kuin tää. Että niin, se sentään tuntuu vähän enemmän Letterface. Mä oon vähän samaa mieltä sun kanssa niin kuin siinä suhteessa, että tää on todennäköisesti, itse en ole nähnyt sitä seuraavaa osaa ikinä koskaan, että siinä mielessä eipä se nuolaista ennen kuin tipahtaa, mutta tähän mennessä nähdystä Texas Chainsawista, niin tää on jopa huonompi kuin se prequel, tää beginning, että siinä oli sentään se, että se ei sotkenut sitä alkuperäistä kaanonia. Et se nyt oli vaan sen remaken jälkihöyryssä tehty rahastus. Molemmat oli surkeita, ei siinä mitään, mutta ne ei sentään niin tanssi sen alkuperäisen päällä, niinkin sanoakseni. Mä rupesin just miettimään, että sopiiko tää prequel sen beginning kanssa yhteen. Aina nyt. Kyllä se varmaan sopii. Että niin kun, jos me oletetaan siitä, että Letterface, siinähän se Letterface oli jo Letterface, että se ei ollut niinku Letterfacein origin story, niin kyllä se varmaan, jos oletetaan sinne tulee yhtäkkiä R. Lee Ermingin paikalle, niin en mä tiedä niinku. Voi. Sitten on vielä yksi. Ja sitten vielä yksi Texas Chainsaw Massacre ja sitten me olemme done tämän aiheen osalta, thank Christ. Tässä on Jeren itse tekemät hienot kannet tähän Netflixin elokuvaan Texas Chainsaw Massacre by David Blue Garcia. Vuoden 2022 elokuva, eli voidaan puhua kohtalaisen tuoreesta elokuvasta sitten, jos mietitään kuitenkin, että me ollaan aloitettu tää reissu sitten vuodelta 1974. Kyllä. Että tässä niinku jonkinlainen 50 vuotta ympyrä sulkeutuu. Joo, sitten tässä on näin niinku retrospektiivissa, tässä on huomattavissa tämä, että 30 vuotta myöhemmin ykkösen jälkeen niin tulee remake, sitten 50 vuotta myöhemmin tulee tosiaan tämä, ja oliko muistaakseni tämä se 3D, olisiko se ollut siinä aika lailla justiinsa 40 vuotta myöhemmin niissä holleissa. Että tässä joo, on about. Aina tämä elokuvasarja vähän niin kuin herää taas henkiin. Reboottaa itteensä. Taas on niin kuin tulossa lähelle tämä aika, että tulee 10 täyteen. Tehdään taas yksi rahastus. Mutta siis se mistä tämä Hevonpäskä-elokuva kertoo, on se, että siellä on sellainen porukka tämmöisiä just hyvin tämmöisiä nykyaikaisia nuoria ihmisiä, hyvin tämmöisiä sosiaalisesti tietoisia
valtioitoisia ihmisiä. Valveutuneita. Niin, vähän niinku edustaa jokaista niinku tämmöistä niinku yhteiskunnan niinku tämmöistä vähemmistöä sitten, siltä vähän vaikuttaa. Ne saapuu sitten Texasiin. Se oli joku Harlov-nimisen kaupunkiin sitten, josta on ostanut semmosia niinku kiinteistöjä sitten, joita sitten jollain tavalla ne aikoo luoda jonkun utopian sitten. Joo, siis vähän kummallisesti tässä oli tämmönen hipster-tyylinen homma, että ne oli saanut päähänsä jostakin sen, että he ovat nyt näitä valveutuneita ihmisiä ja heillä on niin paljon someseuraajia ja muuta, että heillä on niinku konkreettista mahdollisuutta vaikuttaa asioihin ja tämän takia ne oli päättänyt ostaa tosiaan niinku käytännössä katsottuna kaikki tämä Harlov-kaupungin hylätyt kiinteistöt ja rakentaa sinne tämmöisen niinku utopian, missä oli tosiaan niinku brunssiravintoloita ja trendikahviloita ja yökerhoja ja kaikkea tämmöistä. Joo, on tosi vaikea nähdä, miten tämä oikeasti toimisi. Niin, mikä tämä bisnesidea tässä on? Koko idea ilmeisesti, jos mä ihan oikein käsitin, oli siinä, että kaikki heidän samanhenkiset ihmiset, joihin heillä on vaikutusvaltaa, niin sosiaalisen median kautta saataisiin nyt houkuteltua sinne paikan päälle ja tästä tulisi niinku semmoinen pyhinvaelluskohde. Tavallaan niin kuin, ja tämä idioottimaisuuden adressoi jopa tosiaan tämä elokuvan päähenkilökin sinne ja kysyy, että niin kuin, meinaatko ihan oikeasti tänne 7 tunnin ajomatkan taakse, tänne tulee porukkaa niin kuin ihan tosta noin, siis, tämä oli tosi hyvä investointi. Siis, kuten niin kuin tästä voi kuulla, että niin kuin, siis tässä, tämä on niin kuin lähtökohdiltaan todella perseestä niin kuin tämä elokuva. Kyllä. Mutta se ei siihen todellakaan jää, vaan niin kuin, sitten tämä eräässä talossa sitten, missä on nämä etelävaltioiden lipput, niin menee sitten ottaa pois ja käykin ilmi, että siellä asuu semmoinen vanha mummeli, jota esittää muuten Kuningatar Alice Creek. Ja niin, asuu siellä sitten ja totta kai ne sitten vähän vahingossa saa se häädettyä helvettiin sieltä sitten ja totta kai sitten tää on ollut entinen orpokoti ja sitten siellä on semmoinen orpolapsi, joka varmaankin tässä vaiheessa pitäisi olla vähintään 75-vuotias. Eli alkuperäinen Leatherface on siellä sitten se jälkeen jäänyt tyyppi ja nyt sitten ilman tätä orpolapsi tätiä siellä sitten, niin tää Leatherface pääsee valloilleen sitten. Joo. Ja jep. About tässä tää koko juoni sitten onkin. Loppuelokuva onkin sitten siinä niinku erilaista niinku juoksentelua täällä kylässä tai lavasteissa. Niin. Ja missä niinku Leatherface sitten erilaisilla tavoilla tappaa tätä porukkaa. Ja myös moottorisaha otetaan käyttöön. Joo, jossakin kohtaa kyllä. Ja siis täytyy positiivista ensin sanotaan, niin tää oli kohtalaisen verinen elokuva ja näytti, siis ei ne kyllä kaikki tehosteet, ei ne ollut kyllä praktikaaleja, mutta niinku, ei sinänsä niinku silmään pistävä huonon näköisiä. Siis niin, tosiaan tämän elokuvan on tuottanut Fede Alvarez, joka on muun muassa Evil Dead remakein takana, Don't Breathe elokuvien takana ja siitä nyt näkee tosiaan sen, että on kova poika ollut käyttämään praktikaalia myös sen digitaalisen kanssa yhteistyössä. Et siinä suhteessa pisteet siitä. Siihenpä ne hyvät vähän niin kuin meinaa sitten jää. Joo, tässä vielä mainitaan, että tässä oli hyvä kohtaus, missä oli semmoinen joukko näitä some-influenssereja oli bussissa ja ne oli kaikilla kännykät. Sitten Letterface tulee, niin yritä vaan niin, että mä kanseloin sut ja sitten tää ottaa Letterface ja se tappaa varmaan 10 ihmistä siihen bussiin. Ei varmaan riitäkään, kyllä siellä saa laulaa. Että. Joo, se oli ihan hauska. Ja tavallaan niinku, tää oli niinku lähimmäksi, mihin tää elokuva pääsee, niinku tämmöstä vähän niinku satiiria ja tämmöstä niinku. Kun tässä selvästi vähän niinku on aineksia semmoseen, mutta siis tämmösen niinku vähän niinku tehdä pilaa ja laskea leikkiä tämmösen niinku justiin niinku social messaging ja siis tämmönen hyve-signaloinnin ja sitten tämmösen somevaikuttamisen ja yleensä sosiaalisen median niinku lieveilmeinen kustannuksella. Mutta ei tää oikein osu mitenkään niinku maaliin. Tämä saa ihan saman syntiryöpytyksen kuin tämä edeltäväkin elokuva, että siinä näkee selkeästi käsikirjoituksesta, että kirjoittaja on nyt ilmiselvästi niin kuin halunnut työntää tänne jotakin semmoista, että voi pojat, tämä on muuten messevä homma sitten kun tämä toimii filmille. Mutta sitten elokuvan tekijä itse, ohjaaja tässä tapauksessa todennäköisesti, niin ei ole vaan niin kuin tajunnut yhtään mitään, että mitä täällä nyt oikeasti yritetään sanoa. Että esimerkiksi se bussikohtaus nyt oli semmoinen, että se alustusvitsi on just tämä, että yritäpä vaan, niin mä canceloin sut. Niin se on hauskaa ja sitten kun siihen vastataan moottorisaha teurastuksella, se on hauskaa.
Mutta sitten kun sä näet siinä sen, että okei, täällä on kohtaus, missä se tyyliin roikottaa yhtä niskasta ja puukottaa moottorisaalla hullunlailla, että tämän pitäisi olla kuvattu paljon mässäilevämmin ja paljon niin kuin koomisemmin. Ja nyt se vaan tapahtuu sillä taustalla. Hyvä, että et edes huomaakaan. Ja kaikkea tämmöistä. Siinä on niin kuin, ilmiselvästi niin kuin on, kaikki nämä setupit on tämmöiselle satiirille ja muulle olemassa. Mutta yhtään mitään ei lunasteta, ei millään tavalla. Ei osata. Siis se on varmaan se suurin syy. Kyllä. Kukaan niissä ei niinku havaitse tätä. Niinku että joo, vittu tästä tulee crazy, tästä tulee niin vink, tosi hauska, mutta ei tää oikein osu. Se ei osu maalin. Siis, hyvänen aika se elokuvan alussa, kun tulee tää se, mikä paljastuu myöhemmin olevan tämä rakennusurakoitsija sillä kaupungissa. Tämä niin teksasilainen punaniska kuin olla ja vaan voi, että ajaa isolla Dodge-maasturilla niin, että mustasavu vaan piipuista törttää, kantaa asetta ja vetää röökiä kettingissä ja näin päin pois. Että siinä niinku ilmeisesti asetetaan semmoista, että tämä lunastetaan nyt jossakin kohtaa jollakin tavalla. Tämä on varmasti ihan vitun hauskaa sit kun tapahtuu. Joo, ei. Spoiler, ei tapahdu mitään. Ei tapahdu mitään, ei mitään mielenkiintoista. Se vaan niinku poistetaan se hahmo ihan tosta vaan. Käytännössä joo. Mutta sitten niinku, siis tää olisi sinänsä jo tosi paska, mutta sitten jos me paljastetaan vielä tää retcon-homma tästä vielä, että siis niinku, se missä tää pitää todella niinku, niinku viimeistään tosiaan niinku, suoraan metsään on se, että tässä siis on sama Sally ensimmäisestä moottorisahan murhaajasta. Sally Hardesty kyllä. Jota ei kuitenkaan näyttele sitten kuitenkaan Marilyn Burns, koska menehtyi vuonna 2014 jo, eli hyvän aikaa ennen. Mutta sama vitu hahmo on joku tämmönen Texas vitu tämmönen survivalist, tämmönen, oliko se Texas Ranger? Se oli ilmeisesti mennyt tämän ykkösen tragedioiden jälkeen liittynyt Texas Rangereihin ja omistanut koko uransa tosiaan Leatherfacein metsästämiselle ja miksi hän ei ollut löytänyt kyseistä tyyppiä, niin kuitataan yhdellä lauseella. He wore a mask. Et sä voi löytää jotain, jos sä tiedät miltä se näyttää. Siis niinku uskomatonta paskaa. Tää on selvästi, tekijät on nähnyt Halloween tän nyt David Gordon Green paskalla ja Halloween. Että, niinku, että siinä on Jamie Lee Curtis, niinku vittu sama vittu horror queen palaa tän. Ui. Tässä tulee eeppisin taistelu ikinä. Ja sitten se 50 vuotta, mitä se on metsästänyt, se ei varmaan tehnyt yhtään mitään sen asian eteen. Se on ehkä opetellut ampua ja sitten jumalauta, miten tulee hirveä titanien taistelu ja mitä käy. Ei yhtään mitään. Siis niinku ei yhtään mitään. Siis se olisi vähän niinku tiiäksä niinku Rocky Balboa menee niinku harjoittelee Apollo Creedia vastaan tai sitten Ivan Dragoa vastaan. Se treenaa koko filmiä ja sitten tulee tää kling kling tang. Se saa ensimmäisen iskun ja se tyrmätään siihen. Se on niinku vastaava tässä niinku. Siis ihan siis niinku niin tyhmä idea vittu niin ei vittu. Siis mä en tajua. Siis okei voi. Se on se ilmiselvä ratsastusyritys, että tosiaan, no koska se ensimmäinen Halloween tästä Gordon Greenin trilogiasta oli menestys, niin tottahan se nyt pitää lypsää saatana kaikki. Todellakin. Tämä nyt sitten ilmeisesti, tietysti kun on Netflix-elokuva kyseessä, niin on täysin mahdotonta sanoa tarkalleen, että floppasko vai eikö flopannut, mutta aika nopeasti tämä haudattiin silloin aikana, että ei tästä ei tullut niinku mitään jälkipyykkiä. Jos ne olisivat tyytyväisiä tähän leffaan, niin olisi tullut jo useampia jatkoa. Aivan varmasti. Taas kerran, jos me katsotaan tätä sarjaa, että niinku reboot on tapahtunut tai remakein muodossa vuonna 2003. Siitä on heti seurannut jatko-osa, koska se menestyi. Sitten uusiksi on pistetty tosiaan tuon 14 vuoden paikkeilla ja sitä on seurannut heti jatko-osa, koska se edellinenkin menestyi. Niin, mutta eipä näkynyt tämän kohdalla. Ei, no siis never say never. Nyt on vasta vuosi 2024. Niin, että kohta 25. niin, että niinku ehkä se tulee siitä, mutta niinku ei kuule. Siis tää oli niin unohdettava elokuva. Tää olisi voinut kertoa ihan mistä tahansa. Niinku, se olisi voinut olla se niinku se kaupungin nimi. Niin, siis, tämä on varmaan tämä elokuvan suurin synti on se, että tässä ei ole mitään konkreettista syytä, että miksi tämä on Texasin moottorisaha. Sen verran tässä on, että siinä on mies, joka pukeutuu niinku ihmisten nahkaa ja tappaa ihmisiä moottorisahalla. That's it. Mutta niinku mitään muuta todellakaan ei ole niinku siitä niinku imetty niinku tämmöisiä alkuperäisen sarjan vaikutteita. Tai siis semmoisia niinku
onko ne nähnyt? Siis vähän tuntuu, että ne ei ole nähnyt ensimmäistä. Niin, ne on nähnyt niinku nämä Halloweenin uusimmat osat. Ja niinku siis just viimeisen niinku 12 vuoden ajan, mä tiedän, 15 vuoden ajalta niinku slashereita. Niitä ne on nähnyt. Se sepä juuri, että Tai ne on luullut, että tää vitu remake, se on niinku se alkuperäinen. No sitähän luokkaa joo. Ne. Sit päästään taas kerran just tähän, että no minkälainen Leatherface meillä tällä kertaa on. No tällä kertaa se on taas tuommoinen samanlainen behemotti berserkeri kuin tuossa remake-puolessakin. Että Joo, siis se on niinku, se on ehkä niinku... se ykkösen ainoa legendaarinen Leatherface, niin se on kyllä loistanut aika kauan jo poissaolollaan, että herranjumala taivaassa, että miksi tätä niinku on pitänyt näinkin pitkään jatkaa. Minä en sitä ymmärrä ja siis tavallaan siis vielä toinen plussa täytyy sanoa, että tää oli verinen, mutta myös tää oli helvetin lyhyt. Ennen lopputekstejä, mikä kesti 8 minuuttia, niin siis tää 74 minuuttia. Joo, siis tunti 14. Niin, sille pitää antaa propsit, mutta sekin on tavallaan niinku saavutus. Tää siitä huolimatta tuntui pitkältä. Aivan järjettömän pitkäveteisellä. Me mietitään sitä, että tässä on niinku 9 minuuttia lopputekstejä, että mihinkä helvettiin se 9 minuuttia on mennyt, että pakkohan tässä nyt joku niin piilotettu kohtaus olla tekstien jälkeen ja tälleen. No oli siellä. Oli siellä se Letterface kävelee sitten kotiin. Se oli käytännössä katsottuna niin kuin yksi kuva, missä se kävelee kotiin. Done. Mitä helvettiä. Ne on venyttänyt lopputekstit oikeasti niin purukumipitkäksi kuin vaan suinkin mahdollista. Vittu, siis 1,5 tähteä. Mä annan 1,5 tähteä. Siis tää ei ollut paskin kuitenkaan. Ei se näistä paski ollut, mutta kyllä tää aika paska siis on. Siis tosi paska, mutta niinkun... Tää ei varsinaisesti niinku kehu tässä kohtaa, että 1,5 multakin. Että... Just tämmönen vitun tyypillinen Netflix-elokuva, tiiäksä, että kyllä sä kattelet sen, mutta niinkun muistaksä siitä enää 2 päivän päästä mitään? I don't think so. Ei ainakaan sisällöllisesti. Ei todellakaan. Ei yhtään mitään. Mutta siinä on nyt sitten kaikki Letterface, Texas Chainsaw Massacre-elokuvat nyt vihdosta viimein katsottu. Ja nythän me pistetään sitten niinku tähän lopun kunniksi niinku ränkätään ne järjestykseen. Mutta ennen sitä keskustellaan vielä ihan pieni hetki semmoisia elokuvia, jotka on ottanut niinku vaikutteita sitten Texas Chainsaw Massacreista. Että mitä sulle tulee mieleen? Siis totta kai meillä on, tietysti Toolbox Murders on. Mutta niinku, tää ei ole se alkuperäinen, tää on se remake. Tobe Hooperin ohjaama. Mutta niinku, tavallaan niinku, nämä vaikutteet, niinku, tämmöiset niinku NS-perilliset voidaan jakaa 2 eri kasteen. Niinku, semmoiset, missä on joku massacre jollain tietyllä voimatyökalulla. Kyllä. Mikä ei nyt välttämättä, niinku, se on vain sen nimi, eikä se nyt oikein välttämättä voi sanoa, että se olisi niinku... Ei tietyn pisteen jälkeen ei, että sit kun rupesi tulemaan näitä 80-luvulla kaikkia teinikauhuja, missä se pointti oli vaan se, että sulla on Nail Gun Massacre tai Massacre. Microwave Massacre. niin, se on vaan nimellinen rip-offi, koska se termi Massacre on niin HC ja tälleen, mutta nehän oli sitten enemmän nimenomaan ihan vaan geneerisiä slashereita. Mutta sitten jos ajatellaan tämmöisiä niin kuin sisällöllisiä asioita ja esteettisiä asioita, niin alkuperäinen Toolbox Murders on tietyllä tavalla, että vaikka sekään nyt ei mene tämmöiseen ruraaliin ympäristöön tai muuhun vastaavaan, mutta se, että se oli kumminkin siihen aikaan vielä uutta, että voimatyökaluilla tai ylipäätään tässä tapauksessa niin kuin vasarasta sahaan ja lähtien kaikkeen mahdolliseen, niin hoidetaan niitä murhia. Nimeltään tietysti Driller Killer tulee mieleen, se on niin kaukana kyllä Texas Chainsaw Massacresta. Se on aika kaukana, että siinä on ehkä ainoastaan se, että siinä on semmoista nuhjusta ikävää tunnelmaa. En mä oikein voi sitä samaan kastiin laskea. Mutta sitten tosiaan Hills Have Eyes. Se on niin kuin, mun mielestä aika suorakin. Se on aika suora. Siitä voi aika vakavalla naamalla sanoa, että on kannibaaliperheet ja on ruraalit ympäristöt ja on nimenomaan matkailuporukka, joka eksyy tämmöiseen, mitä vittua, eihän meidän täällä pitäisi olla tilanteeseen. Joo, ja siitä suoraan johdannan tästä Wrong Turn-leffoihin. Eikö niitäkin joku 7 ole? Ainakin se 7 kappaa, ihan järjetön määrä. Joo, ja sitten semmonen tulee myös mieleen 80-luvun alusta, se taitaa olla loppupäätä, siis semmonen kuin Slaughterhouse. Siinä on ihan selviä niin viittauksia tuohon Texas Chainsaw Massacre, eli siinä on semmonen pullee poika, joka pukeutuu, onko se siis sianpää, mikä sillä on päässä, ja sitten se niin asuu teurastamalla ja teurastaa jengiä. Ja
sitten tietysti Motel Hell. Motel Hell. Eikö siinä oli se sijanpää päässä, joo. Siinä on ainakin, joo. No, mä en ole ihan varma, oliko se ja siinähän on ihan moottorisaha murhailuakin siinä elokuvassa. Joo. Ja tietysti tämä sinun ei tarvitse mennä Texasiin asti todistaaksesi moottorisaha murhaa elokuva, eli Pieces. You don't have to go to Texas for a Chainsaw Massacre. Ihan mahtava tagline. Niin ja hei, tuosta tuli vielä mieleen tietysti California Axe Massacre. Se ei mun mielestä kyllä siinä mitään Axe Massacre. Oliko se peräti tehty niitä? Se oli samana vuonna tullut kuin toi. Ja sitten ne oli niinku, se oli joku, mä en muista joku eri nimi sillä leffalla, mutta sitten ne oli hoksannut, että ai saakeli, tää on kovin juttu tää Texas Chainsaw Massacre. Ja sitten hei, meidän leffassa muuten on kohtaus, mikä se on se tyttö, mikä palottelee se yhden rosvon teksää kirveille. Hei, California Axe Massacre. Ja jotenkin tulee mieleen myös tää Meat Cleaver Massacre. Meat Cleaver, joo. Christopher Lee. Joo, kyllä. Christopher Lee, joka niinku ei tiennyt, että hän on tällaisessa elokuvassa. Joo, ja siis se oli hämmillä, että mikä elokuva, mistä sä puhut? Ja joku oli kysynyt siltä, että jaa, että sun nämä haastattelut, niin ei mä oot, se oli joku dokumentti. Niin, se on niinku alussa ja lopussa, että lukee jotain niinku, jostain mystisestä kultista tai jotain. Kyllä. Jaa, no vitun kiva juttu, että mä Meat Cleaver. Semmoisen sitten antanut oikein, hieno juttu. Hei. Mutta hei, pistetään nää nyt kuule oikein järjestykseen, nää Texas Chainsaw Massacre. Haluatko sä aloittaa no? Mä voin aloittaa tästä tosiaan, joo. No, eli aloitetaan sillä lailla, että huonoin ensin. Huonoin ensin. No se on hyvinkin nopea ja helppo. Se on tosiaan tämä, elikkä Leatherface, eli tämä toinen prequeli, mikä tässä elokuvasarjassa nyt sitten nähtiin. Joo. Aivan luokatonta ihan paskaa. Ihan paska. Eipä siinä mitään sen kummasempaa, pitkät pyrlit siitä jo pidetty. Joo. Sitten hyvänä paskakakkosena tulee tosiaan tämä sitten Netflix-tuotanto. Sen jälkeen niin kyllä mä sitten nämä kaksi, niin tämä Netflix-tuotanto ja tämä tappelee oikeastaan on niin tästä toisiksi vitut. Tää on huonompi kuin tämä Netflix-homma. Siis ihan, nyt kun sitä mietti 5 sekuntia enemmän, niin se on selkeä homma siinä. Ja no sitten oikeastaan tuo 3D-moposaha ja tämä remake-moposaha, nämä taistelee kanssa aika vahvasti niin kuin seuraavasta pykälästä, mutta koska tässä oli oikeasti hyviä 3D-kuvia, niin se vie sen pykälän verran voiton mun mielestä. Ja tosiaan sitten palataankin tähän alkuperäiseen sarjaan. Näistä, no nyt voidaan sanoa tällä, niin huonoin on Leatherface, eli osa 3 mun mielestä. Ei ole huono elokuva, ihan mukava roskaista meininkiä. Ja siis mun mielestä tästä eteenpäin nämä on kaikki hyviä. Kyllä, nimenomaan. Että siis tosiaan tämänkin katsoo oikein mielellään joskus ja jouluna mentaliteetille ja tälleensä. Ja koko sarjan suurin yllättäjä minun mielestä 4. Mä olin niin paljon kuullut tästä huonoa ja pelkkää pääaukosta. Ja mulla oli myös muistikuvat sillä, että niin aivan paskaa, mutta niin tässä seurassa kyllä. Ei yhtään pöliä. Joo, ja ennen kaikkea se, että tää oli oikeasti niin helvetin hauskaa katsottavaa silleen se, että ei silleen, että sä naurat ruudulle sen takia, kun ne on epäonnistunut surkeasti, vaan se, että hitto viekö nää itekin tajuaa, miten typerää tämä on, ja ne on vieneet sen älyttömän pykälän pidemmälle. Sitten 2. Kärkikaksikko nyt ei nyt varmaan ole hirveästi yllätyksenä tule, että 2 ja 1 kronologinen järjestys, eli toisin sanoen. Kyllä, 1 on 1 ja 2 on 2. Tiedätkö sä, kuule, mun ei tarvitse näitä erikseen näyttää, mun järjestys on aivan identtisesti täsmälleen sama, koska niin kun, mä vähän tässä pelkästään, pitääkö mun vaihtaa näitä, kun sä pistit ton pahan alun tohon niin kun paremmaksi kuin toi, mutta ei, kyllä mä oon ihan täsmälleen samaa mieltä. Ja sit tässä, no mä en ehkä ole niin harsh tälle 3D:lle, siis vaikka onhan se paska, mutta siis tavallaan tuossa oli paljon semmoista hauskaa. Tiedätkö, niin kun, se oli parempi, tääkin oli ehkä parempi, mitä mä muistin tää 3D, mutta siis sillä tavalla, että niin kun, eihän se silti hyvä ole. Niin, siis sillä tavalla, että tässä saa nauraa. Joo. Ja siis mun täytyy sanoa vielä tää, että mä oon joskus oikeasti tykännyt tästä remakeista, mutta nyt se tuntuu paljon huonommalle ja paljon geneerisemmälle ja paljon laskelmoidummalle. Me olimme joskus nuoria ja viattomia, mekin. Joo. Ja sitten tästä ei ole mitään, niin ihan täysin identtinen tää top 4 on kyllä sitten mulla, että tässä oli se, joo. Mitäs sitten, luuletko Jere sitten, että saamme
joskus vielä seuraavan moottorisahamurhaa. Viimeistään siinä vaiheessa, kun 60 vuotta alkaa kolkuttelemaan, niin kyllä se nyt varmasti joku Disney Megamax Plus silloin tekee taas jonkun hyvin kaikille sopivan PG-13-version moposahamurhista. Mutta mikälaisen Texasin sä tekisit sitten, jos sulla olisi? Minä en tekisi. Sä et tekisi, mutta jos sulla olisi pakko, sulla on 10 miljoonaa siinä. Siinä on rahaa. Siinä on rahaa. Jos et saa olla rahaa, niin älä sitten. Niin, sepä se. Mä tekisin varmaan semmoisen elokuvan, mikä oikeasti sijoittuu suoraan sinne ykkösen jälkeisiin tapahtumiin. Mä tekisin NK Halloween 2 siinä suhteessa. Ei nyt välttämättä heti... Moni on yrittänyt just tätä. Miksei ne onnistu siinä? Siis sehän se, että kun yksikään näistä ei sijoitu suoraan se ykkösen jälkeen, vaan siinä on aina... No siis niin 3D:ssä oli se episodi, mikä tuli, että yhtäkkiä nämä kaikki kylän miehet ja muut vastaavat möllit haluakin teurastaa tämän sakin. Ja joo, ihan sama. Meinaatko sä semmoista jatkoa, mikä olisi niinku suoraan niinku jatkoisi niinku heti päivä sen jälkeen? No jos ei päivää, niin ihan niinku välittömässä läheisyydessä kuitenkin. Silleen, että elokuvahan nyt alkaisi tietenkin siitä, että Sally Hardesty selittää Black Marialle, että mitä on tapahtunut, koska vittu melkein 10 elokuvaa ja Black Maria ei tullut takaisin. Missä on Black Maria? Me halutaan se musta jätkä sakeli, jolla on rekka-auto. Perkele, mikä heittää Letterfacea suoraan jakoavalla naamaan. Kyllä, se me halutaan takaisin. Se mies oli sankari. Se pitäisi olla niistä beginning-tarinoissa. Se me halutaan siitä origin storia. Se on ollut just se, tiedätkö, mitä se rekka on täynnä? Huumeita. Ruskeata meksikolaista heroinia. Joo, kyllä. Se on kato Superflylle tuomassa seuraavaa lastia. Aivan, kyllä. Meksikosta. Joo. Mutta joo, hei, tossa voisi olla ihan ideaa kyllä, että jatkaa siitä, olisi tosi uskollinen sinne, sille, ja katso se, ei se nyt voi olla mahdoton tehtävä vuonna 2025, elokuvien tekijöitä. Kattokaa tarkasti sitä, kloonatkaa ihan täsmälleen nämä hiustyydit ja nämä, ja näyttelijäkö voi sanoa, että puhukaa sillä lailla. Niin ja siis ennen kaikkea se, että kun sä teet nyt jatko-osaa tämmöiselle elokuvalle, niin sitä ei ole pakko kuorruttaa kaiken maailman loputtomilla viittauksilla. Me ollaan kaikki nähty se ensimmäinen elokuva, me tiedetään kaikki yksityiskohdat, mitä siinä tapahtuu ja näin päin pois. Siis ei niitä tarvi uudelleen näyttää, se vaan muistuttaa siitä, että mä voisin olla katsomassa parempaa elokuvaa. Hitto viekö. Tai sitten toinen ääripää, jos tehdään jatko-osaa, niin sitten go crazy. Ja mä tekisin sitten sen, kun mä saisin 10 miljoonan. Letterface in space. Kyllä. Eiköhän tämä ole taputeltu tästä aiheesta sitten. Jes, me teimme sen. Ja seuraavaksi sitten palataankin sitten aika lailla nopeasti sitten ruutuihin. Ja palaamme Teksasista, me palaamme Suomeen ja me katselemme tämän lahjoituksena saadun ja meiltä pyydetyn arvostelun tämmöisen Ismo Sajakorven setti, jossa on kaksi tämmöistä TV-tuotantoa sitten. Että stay tuned.